Hyvää huomenta aamuvirkut katsojat ja mukavaa sunnuntai-aamu. Pieni hetki tässä vielä menee, mutta eiköhän tästä päästä asiaan. Tarkistetaan nyt ensin, että äänet täällä kuuluu. No niin, täällä ollaan. Katsotaan, että äänet siellä. Toimivat loistavasti. Hyvää huomenta vaan kaikille ja mukavaa sunnuntai-aamua. Huomenta Kai Mikael. Kahvit ja nyt termospullo ei jaksaisi heti aamusta ylös keittää näin lepopäivänä. No ei ollutkaan kuin yksi motillinen nosta. Pakkohan on alkaa kömpimään ylös. Joo. Mullahan on toi papukeitin, mikä on sinänsä helppo yhden napin päässä, mutta kyllä siinäkin välillä on purupussi täynnä ja pitää vettä lisätä ja papuja laittaa. Ei sekä aina onnistu napi painamaan, mutta useasti. Kuukos ei saa hymyillä. Arvaappa Kuuko, mistä johtuu tämä kuvake tänään. Mä näytän sulle erään asian, mutta saat eka arvata, mistä tämä johtuu. Huomenta vaan Katjalle ja mukavaa sunnuntai-aamua. Eetu huomenta ja Heidi H. hyvää huomenta. Mäpä näytän teille tämmöisen jutun. Tästä on Kuuko. Onko sulla nyt kaikki siitä ensiapuvälineet paikalla? Tämä on järkyttävä uutinen sinulle. Niin toivottavasti sulla on kaikki varusteet valmiina heti aamusta. Ja liittyy tuohon alkukuvakkeeseen. Eihän toi ole mikään uutinen Kuuko tollanen, toihan on ihan normaalia, eihän siinä ole mitään uutista. Tänään kyllä en tainnut herätä, en mä ainakaan huomannut, mutta sehän tapahtui yleensä hieman aikaisemmin, mutta ei tänään en huomannut ainakaan, että sellaista oli, mutta mä näytän Kuuko, tuli tuossa vähän pantaa tavaroita järjestyksiä, tämmönenhän sieltä löytyi. Onko teillä kellään tämmöistä? Tämmönenhän sieltä löytyi kaapin pohjalta, että onko teillä jollain tämmöinen? Eemelille ei varmasti ole. Katjasta en tiedä. No siis Katjallahan olisi hymytyttö. Tämähän on hymypoika. Ja tästä mä pistin tekoäly pistin laittamaan tuon aloituskuvan. Ai Kuukoltakaan ei löydy. No Eemeliltä ei ainakaan löydy. Kai Mikaelta jopa saattaa löytyäkin, mutta joo, tämmöinen, niin se liittyy tuohon aloituskuvakkeeseen, tommonen löytyy. Ja tää muuten lukee HN53, eli tää on sitä alkuperäistarjaa, kun se on ruvennut tekemään näitä vuonna 1953. Eli HN53 on tää. Mutta siellä on vähän korvaa ruvella kyllä, että on nähnyt aikaa, tuosta näkyy. Siellä on korva vähän ruvella, mutta on tämä muuten aika hyvin säilynyt kipsipatsas. Katsotaan, että kannattaa sitä haalia. Tarkoitat varmaan vaalia. Eevi, sä hyvyydet niin paljon enempi kuin mä, että sen takia se löytyy. Näin on, Eemeli, näin on. Hymy on tärkeää, Eemeli. Sinilatkin sä oot meidän koulussa jättiin noita hymypatsaita. He ei tosin koskaan saanut toi sellainen rasapilikersa. Toihan on vieläkin toi perinne voimassa, ettei se vielä ole loppunut, mutta sehän on vanha perinne. HN tarkoittaa tuossa sen tekijää, joka on suunnitellut tuon patsaan. Mutta sen verran tuossa tuli googletettu, että arvo tuolla on 35-60 €, eli
Hymyllä on aikoinaan ollut hintansa niin sanotusti. 35-60 euroa hinta. Kuukohan lähti heti kanittaa jostain kaljaa, mutta Kuuko ei näin ei aina toimi. En tiedä, ei kai tuosta kanikonttorista mitään saisi, mutta näin ajatuksen tasolla. Joo, eiliset kisat mä en ole nyt kattonut 7. on. Sen verran katoin, että Portugali ei tehnyt maalia. Mutta miten ne tulokset nyt täällä on sitten mennyt? Onko sillä nyt mitään väliä, kun alkaa seuraava kierros? Mutta Katja on kärjet. Yllätysjohdossa Katja. 22 pistettä eroa pallobundit. Katjalla menee kovaa kyllä. Sitten on pallobundit Foch, AC Joulu, Saksala, Pokosta ja Runnari 7. Kulmalippu Eerehti, erittäin hyvin saatu 10. Eetu on muuten noussut, sä oot 11. Ja Ari on noussut myöskin siellä 12. Ja viimeisenä Tuuri Seppo on täällä kärjen ja häntäpään kärjessä. Katja oli ala-asteella hiljainen hissukka ja sitten yläasteella, no jääköön sanomatta. Katja on tänään vaihdottinen 2-2 tarkkana, mitä joukkueita on mukana. No Portugali nyt ainakin on mukana, mutta tarvitseeko muita miettiä? No ei Portugali voita kyllä maailmanmestaruutta, mutta Portugali on paras pelaaja. Se on hankala yhtälö kyllä. Emerson Tarikoiva nousee Phoenixillä. En mä siihen usko kyllä, että kyllä toi 13 sijaan niin FC Santaholmalla ihan hyvä tulos. Eli sopii hyvin kyllä hänelle se paikka. Mutta en mä tiedä, että on kärkeä. No tänään täytyy katsoa noita vähän, mutta päin persettähän ne menee niin kuin huomenta vaan erittäin hyvin sanottu. Näytetään erittäin hyvin sanotullekin tää, sä et varmaan äsken ollut paikalla, niin tämmönen löytyi tänään, kun tuli noita kaappeja ja laatikoita ja kellarin tavaraa käytyy läpi, niin tämmönen löytyi. Onko sulla erittäin hyvin sanottu tämmönen? Tämähän muuten, mä tein tuohon aloituskuokkeen tekoäly teki tämän mukaisen meikäläisen naamasta. En mä tiedä, onko se jo hyvin hymyilevä kuva, mutta onko se jopa irstaan hymyilevä kuva? En osaa sanoa. Kyllä se aina kun tekee itsestään semmoisen nauravan naaman jonkun tommosen yhdistetyn, niin siitä tulee vähän perversin näköinen kuva kieltämättä näin. Mutta sillä mennään parempaan, ei tekoälykään pysty. Ai sä teet vaihdot, katos mun joukkue, sitä ei pysty näkemään vielä, kun se näkyy vasta sitten, kun alkaa pudotuspelit, että sitä ei etukäteen näe. Eikö se nyt tätä muista? Mullahan se pitäisi dementia olla aika sulla. Eli sitten vasta kun pudotuspelit käynnistyy näkee ne joukkueet, koska muutenhan voisi matkia toisten joukkueita. Saattaisi olla, että Katja matkisi meikäläisen joukkuetta, jos se näkisi sen aikaisemmin. Onkohan se todennäköistä? En tiedä. Saattaa se olla. Tai sitten ei ehkä. Joo, en tiedä. No pelit on pallon pyöreä ja ilmeisesti nuo varmat jatkoon menijät ei ole jaksanut panostaa. Aina se on samalla. Joo, tekoäly. Timpurihan ei tykkää tekoälystä ollenkaan. Kun me ollaan puhuttu noista Norjan hinnoista, niin Timpurin mielestä siellä on niin halvempaa kuin Suomessa. Ja mä sanoin yksinkertaisen ohjeen, että tee kauppakassivideo ruokaostoksista. Eli osta 3 päivän ruoat ja tee kauppakassivideo, niin verrataan. Niin se on ylivoimainen tehtävä. Koska jos asuu ulkomaallakin, niin täytyyhän sitä ostaa kaupassa normaali ruokaa. Eihän se mitään kaljatölkkiä ja sipsipussi ole mikään hintavertailu. Eli jos tekee niin väittää, että siellä on niin halpaa hinnat, niin yksinkertaisesti tekee kauppakassivideo, missä on 3 päivän ruuat. Normaali kauppakassi, mutta se on ylivoimainen tehtävä kyllä näköjään sitten. Et tekoäly vaan haukutaan. Tekoäly suoritti sen kauppakassivideo
ilman mukisematta. Emeli hehkuttaa Ecuadoriin, silloin kunnon vastaus Meksiko asettuu vasta. Niin, no niin Emeli, rauhoitus Emeli taas. Kyllä mä pidän Saksaa vielä aika hyvänä vastuksena. Että. Erittäin hyvin sanottu on taas nousemassa top 3, ja ainakin se on noin hyvin. No ei ole tätäkään ihmettä vielä tapahtunut, erittäin hyvin sanottu, että se on nyt puheenasteelle jäänyt sullakin toi nouseminen tuolla. Mä en itse lupaile mitään, mutta pyrin kuitenkin kärkeä kohti. Muutenhan mä olisin kärjessä, mutta kun ne saatana pelaajat ei pelaa niin kuin niiden pitäisi pelata, että se on se ongelma. Eetusolta ei ole videoita näkynyt, ei ole joo. Eetusolta Timpuri ostaa kaupasta nikotiinipusseja ja pakastepizzeja ja sanoo, että tämä Norja on halpa. Niin ja kaljatelki, että se on halpa kaupasta. Niin. Sitten Norja on halvempi maa ja tekoäly ja runnari ei tiedä mistään mitään. Mutta mä oon itse ollut siellä, mä oon asunut Norjassa ja kyllä se oli selkeästi kalliimpi. Tekoäly ja Google kertoo samaa, mutta ne ei ole varmaan huomioinut näitä ostoksia sitten oikein, en tiedä. Katja sanoi seuraavaksi tuleekin tiukkaa. Erittäin hyvin sanot, joo, mutta sua ylempänä on ollut. Joo, niin no joo, näinhän se menee välillä. Laineet lyö ylös ja alas. Eikä minä ole siinä hyvä mittari, koska mähän en tiedä mistään mitään eikä ymmärrä mitään. Niin en mä ole siinä paras mittari. Mutta mittaapa tuohon Katjaan sitä tämänhetkistä kuntoas, niin siinä on hyvä mittari. Mullahan menee aina vituiksi nämä pelit, kun mä innostun liikaa, niin mä uskon johonkin pelaajien hyvyyteen liikaa. Ja mä en muista, että valmentajat tekee peliin taktiikan, niin kuin ne nytkin on näkee, niin eihän toi tasapeli Portugali, eihän siellä olisi yritetty tehdä maalia, että se on semmoista niin kuin potkitaan vaan se peli pois siitä. Ihmiset Portugalille ei lento riitä. Juu, siis mä en ole missään vaiheessa Emeli sanonut, että Portugali voittaa maailmanmestaruuden. Mä oon sanonut, että se on Espanja. No Saksaa mä en epäile enää, mutta Belgialla oli yllättävän hyvä. Mutta Belgiallakin yleensä se, että ne hyytyy sitten loppumetreillä. Mutta Meksiko on ollut hyvä, Espanja hyvä, Brasilia on vähän kysymysmerkki. Mutta missään vaiheessa mä en ole sanonut, että Portugali voittaa, koska se joukkueen taso ei riitä, vaikka siellä se Ronaldo onkin. Ja sama on vähän Norjan kanssa, että Norjan joukkueen taso ei riitä, vaikka siellä on Haaland. Näin se menee. Pitää olla koko joukkueella semmoista vahvuutta. Ranska on vähän semmoinen kiikun kaakun joukkue. Tuo Meksiko taas on niin kautta linjan tasainen, että se voi olla vaikea vielä tuo loppupeleissä. Ei ole erityisen hyvä, mutta kautta linjan tasainen, mikä voi riittää. Brasilialla on ehkä sama, ei ole semmoista selkeitä huippunimeä, mutta kautta linjan tasainen. Mutta mä en tiedä, tuliko toi Neumari nyt Brasilian kokoonpanoon? Eikö Neumari ole Brasilian kokoonpano henkilöitä? Se voi hetkittäin nostaa sitten Brasilian tasoakin. Katja sanoo, että niin noista peleistä kannattaa katsoa netistä, mitä suositella. Ei Katja, tommoseen ei lähetä. Sehän on jo samanlaista dopunkia, mitä toi Messi on harrastanut. Eli eihän tuossa nyt mitään toista, itse toi pitää päätellä. Niin. Mä oon sitä mieltä, että mä itse katselen, mikä tuntuu hyvältä ja runnaan menee. En mä rupea mitään muiden vihjeitä katsomaan, ei jumalauta. Toki niin saa tehdä, mutta itse en kyllä sellaiseen sorru. Mä menen ihan vaan oman ajatusten mukaan ja aina se ei toimi, joskus sekin kyllä toimii. En mä lähde erittäin hyvin sun noihin jauhamisissa sen enempää. Ne on jo käyty niin monen kertaan. Mutta Emeli sanoi, nyt täytyy sanoa, että olet kerrankin oikeassa, kyllä Meksiko taitaa voittaa, no ruvetaan Hollanti. En mä sano, että se voittaa, mutta se tulee olemaan kärkikahinoissa kyllä. Jos voittajaa pitäisi sanoa, niin se on pirun vaikea tässä. Espanjaa mä sanoisin, että Espanja sen vie. Ja sehän ei varmaan iso yllätys ole sekään.
Sehän mulla oli alusta asti, mä sanoin, että se on Espanjassa, mä heitin muita nimiä, mutta kyllä mä oon nyt taas palannut siihen, että Espanja sen vie. Valitettavasti, tai siitä huolimatta. Espanja on hyvä jalkapallomaa. Mutta olisihan se kiva joku yllätys, mutta en mä tiedä, onko siellä semmoista oikein yllätys. Eivät runnarikierros kerran, nyt mennään nämä seuraavat matsit ensin. No niin, Eemeli, mutta jos pitää tässä vaiheessa nimetä joku joukkue, niin eihän me voida. Sanoinko mä sulle, että mä ilmoitan voittajajoukkueen sitten, kun on finaalipeli? Näinkö se pitäisi tehdä? Mutta jos tässä vaiheessa puhutaan voittajasta, niin silloinhan se täytyy nimetä nyt, eikä sitten kun katsotaan nyt ensin. Se on Eemeli savolainen taktiikka, että suottaapi voittaa tai suottaapi olla voittamatta, katsotaan nyt ensin. Eli ei saa onnea. No mitäs Eemeli, onko se nyt nukkunut päälläs viimein? Mitäs onnea siinä on? Mulle on sinänsä ihan sama, voittaako Espanja vai ei, mutta mä sanoin, että todennäköisesti Espanja voittaa. Mutta Niin, Ari Korva, sä oot noussut tielle 12. Miltä se tuntuu? Miltä se tuntuu? Erittäin runnari itse muistaa aina Messiä ja mollat. Niin, eikö se ole hyvä, että ei ole muistitautia vielä? Mullahan oli sun mielestä niitä eturauhasvaivoja. Mitäs mulla olisi mun muita vaivoja kuin eturauhasvaivoja? Kun itse en muista. Mutta se dementia ei ole, kun muista Messiä ja mollata, niin se on totta. Ai niin, Eemeli, tässä on semmoinen juttu, että Google muutti sun tekstiäsi. Google muutti sun tekstiäsi, Eemeli. Sä oot kirjoittanut tähän juu-sano, niin toi Google muutti sen onnea sanaksi. Aika mielenkiintoista. Sitä hennee. Google tekoäly muutti, Eemeli, sun tekstiäsi. Ari Korva laittoi juu, niin siihen tulee ylös. Eli joo, tekoäly tekee eli tommosia tämmöisiä väleillä. Katisat Messi vetäisi maaleja. No näin se on. Eikä siinä pelaajan tehtävä on tehdä maaleja. Eihän se sen kummallisempaa. Toisin se onnistuu välillä ja toisille ei. Et ei se sen ihmeellisempää ole. Ja Kuten mä sanoin, että jos on hyvä hyökkäjä pelaaja, niin sen taustalla täytyy olla myös hyvä joukkue, että sitä ruokitaan. Eli se on hyvin tärkeää joka joukkueessa. Ja Norjassakin mä oon epäillyt sitä, että miten Hollandia ruokitaan. Ne katsotaan jatkossa. Ja Englannin joukkueella on sama ongelma, että Kanehan on hyvä kärjessä ja muutama muukin hyvä pelaaja, mutta miten onnistuu se ruokkiminen? Toki nythän se on onnistunut kohtuullisesti, mutta miten on jatkossa? Ja sitten Belgia on myös tasavahva joukkue, mutta toivottavasti tuo De Bruyne pysyy kunnossa ja niin edespäin. Katis, että älä salli sitä tekoälyä sattiin, tai kannattaa katsoa YouTube-puolet. Ei se ole sallimiskysymys, Katja. Se Google itse ton tekee. Ei siinä ole mitään säätövaihtoehtoa. Eli Google itse muuttelee noita tekstejä, ei pysty käyttäjä tekemään sille mitään. Tämä on näitä nykypäivää. Kuten mä oon sanonut aikaisemminkin, että Terminaattori-elokuvaa sivuten, niin tekoäly ottaa meiltä vallan pikkuhiljaa. Ja näin se huomaatiin tässä satissakin. Ari Korva kirjoittaa, niin tekoäly muuttaa aika monta kertaa Ari Korvan tekstin. Mä en tiedä, onko se hyväskin välillä, mutta niin jotkut se vähän sekoittaa kyllä. Ja tässä oli eilen paljon, kun porukka kirjoitti, niin niitä meni tekstit tarkastukseen. Mä mietin siitä, että voiko se johtua siitä, että kyseiset henkilöt ovat muissa sateissa kirjoittaneet jotain epämääräistä. Mitäs mieltä Katja olet tästä? Eli Googlehan seuraa teidän kirjoittajien kirjoituksia muissakin sateissa. Jos muissa
sateessa käy paljon rollailemassa, niin tekoäly saattaa tässä jäähyttää noita viestejä. Emelille meni heti jäähytykseen toi viesti. Eetu veikkaa, että Belgia tipahtaa heti Senegaaliin. Vaikea sanoa. Kati sanoo, että helvetin tuota Toyota hälytintä Kärpänen lentelee sisään, niin ihan hälyt laukee. Taas. Tässä yön aikana jo 5 kertaa. Katja on nyt kärpästen vahtaaja. Semmoinen elokuvakin taisi olla kuin Kärpästen herra, niin Kärpästen rouva on nyt. Emelin mielestä oli Norjalla jo mahdollisuuksia Norsunrannikko tiputtaa Norjat, saa nähdä Timpurin kanssa norjalaiset laulukuoroa. Ai niin Pekka, huomenta Pekka, ja katoppas aurinkoiseen Kotkaan, mikä täällä on. Ari Korva, onko sinulla tällaista? Eli aloituskuvastakin voitte päätellä, että mä kaivoin tuolla kaappeja ja yhdestä laatikon pohjalta löytyy tämmönenkin tuote. Vähän se on aikaa kärsinyt, on siinä tuolla on osumaa tullut tohon ja korva on ruvella tosta ja niin edespäin. Mitäs Pekka tykkää tästä? Ilahduttaako tämä suunnattomasti? Kärpäsen auto. Ari Korva sanoi, että aina on korrektit kommentit Arilla. Emeli taas spekuloi noita Afrikan maita kärkeen, että ei Emeli Afrikan maat ole pahemmin pärjännyt kyllä tuo jalkapallossa. Että en mä nyt lähtisi kaikkiin. Kongossa unohdit Emeli. Norsulurannikosta vouhotat ja Kaanasta, niin missä se on Kongo? Joo, Emelin mielestä Afrikkaan menee mestaruus, mutta sä oot Emeli kyllä jo väärin jäljellä. Ei Afrikka. Afrikka on niin kuin Suomi, ettei tuolla MM-jalkapallossa ole Pekka kysyi, että jaetaanko kouluissa enää hymypoikapatseja. Joo, mä kun löysin ton, niin googletin tossa, niin kyllä niitä vielä jaetaan. Eli tää on sitä alkuperäissarjaa, täällä on tää nimimerkki HN53, eli se on sitä ensimmäistä satsia 50-luvulta toi. Ja nykyisin niissä ei taida enää lukea HN53 noissa, mutta niitä jaetaan vieläkin joo. Ari Korva sanoo, että vähän vastaavaa mulla näytä joskus. Ai vähän vastaava, eikö ne ole samanlaisia kaikki? Katja sanoo, että muista runari Emeli veikkasi hyvin erään pelin. Joo, se on mennyttä juttu ja ei sitä enää muistella. Emelihän Emelin tähtihetki oli tässä, mutta silloin pitäisi ymmärtää, vetää jarrut päälle ja olla hiljaa, niin se tähtihetki pysyisi siellä. Mutta Emeli jatkoi heti sen tähtihetken jälkeen vouhottamista, niin se putosi se tähtistatus Emeliltä nyt taas nilkkoihin, että se, että heittää 10 eri vaihtoehtoa, niin se nyt ei ole enää sama asia. Emeli kerran loisti, mutta loiste on himmennyt näiden kommenttien perusteella. Kongo taisi saada Portugalin vastaansa. Ei, oliko se niin? Katsotaan. Mitenhän ne muuten etenee, joo. Mullahan nyt on sitten joo. Mullahan on täällä monta pelaajaa nyt poissa. Minkä takia ei muuten, eikö Meksiko pelaa seuraavaa kierrosta? Eiku Epsanen, mitäs täällä nyt on? Brasilia, Japani, Saksa, Paraguay, Hollanti, Marokko, Cote d'Ivoire, Norja, Ranska, Ruotsi, Meksiko, Ecuador, Englanti, Kongo, Belgia, Senegal, USA, Bosnia, Herzegovina, Portugal, Kroatia,
Australia, Egypti. Miksei tässä ole Espanja? Eikö Espanja mukaan mennyt jatkoon? Tässä listassa 28. päivä jo Espanja, eikä tässä pysty enempää nyt katsomaan. Kolumbia, Ghana, Argentiina, Portugali, Kroatia on Portugali vastassa. Kuka siellä puhuu Kongo, Kroatia. Espanja, Itävalta. Miten mä en näe tästä sitten? Se ei pelata samalla kierroksella, Katja, sitten. Miksei mulla näy se? Ja mulla näkyy, että mulla on poissa joukkueesta on Lami, Jamal ja Gugurella. Eli silloinhan ne ei pelaa Ne ei pelaa siis tässä. Ensimmäisen kierroksen. On vähän oudosti, miksei ne pelaa. Mikä päivä se peli on, Katja? Tää loppuu meinaan 4. päivään tämä seuraava kierros. Joo, se tulee siis, se peli ei näy tässä seuraavalla kierroksella, ei ole Espanja ja Itävalta. Sen takia tämä vähän hämää nyt. Miksei sitä ole pantu samalle kierrokselle? Saatana, tämä peli on ihan huono. Miksei se ole seuraavalla kierroksella? Että se menee vasta sitten 4. kierrokselle. Meksiko kuitenkin on tässä. En kyllä tiedä. Katja sanoo 2.7. Tämä näyttää vain yhden pelin. Tämä näyttää USA, Bosnia and Herzegovina näyttää tämä. Jos puhutaan tästä FIFA Fantasun liigasta, niin täällä ei näy Espanjan peli. Näkyy, että ne on poissa pelistä. 2. päivä heinäkuuta niin on vaan USA ja Bosnia Herzegovina peli. Ei näy tässä. Katoppa, Katja, se FIFA Fantasun, niin ei täällä kyllä näy. Eli huijaako nyt toi, että mulla on Espanjan pelaajia monta, niin nyt ei se ole sit mukana tossa. Katja sanoi, että katso tuosta mun linkistä, siitä näkyy kaikki. Mutta eihän sillä ole, Katja, mitään merkitystä, kun sun linkin kautta ei pelata Premier Fantasua, vaan kyse on siitä, miten Premier Fantasussa pelit tulee. Ja siellä ei näy Espanjan peliä. Eli toi näyttää mulle, että siellä on poissa, 2 Espanjan pelaajaa on poissa mun kokoonpanosta, mikä vaikeuttaa pirusti joukkueen kasaamista. Eli katsoppa sieltä Premier Fantasusta, Katja, niin näet, että jotain nyt on hämärää tuossa. Onko siellä muitakin pelejä sitten pois tästä? Mutta minkä takia Espanjan peli ei ole? Toi ei mulla nyt vaan riitä ymmärrys tähän. Katja, se 4.7. näkyy, mutta olisiko ne tulee vasta kenen 22? No pitäisi ne ehtiä vaihtaakin. Ei sulle ei näy siis myöskään toi Espanja ja Itävallan peli tuossa, eihän näy. Puhus nyt, Katja, Suomeen välillä, että minäkin ymmärrän. Eli 2.7. Premier tuossa MM-Fantasussa ei näy toi Espanja ja Itävalta peli. Tämä on se kysymys. Joo, ei näy. No niin, sitä mä meinasin. Mä katsoin, että mulla on kaksi pelaajaa poissa kokoonpanosta, niin toi on aika ilkeetä, jos se näin tekee. Mutta katsotaan, jos se päivän aikana. Emeli sanoi, että Espanjan voitto oli niin yllätys, ettei sitä näy edes maailmankuvan rautarunnarille pelissä. No Emeli. Rauhoitus Emeli taas vähän. Tänään muuten jytisee ukkonen, Emeli, että olet tarkkana, että saa lisää virtaa vaan ylhäältä. Joo.
Se johtuu siitä, että Itävallan peli on pelattu nyt aamulla. Siitä se muuten johtuu, joo. Eli se ei johdukaan Espanjasta, vaan se johtuu Itävallasta. Ja Itävallan peli on pelattu ilmeisesti aamulla ja päättynyt 3-3 Algeriaa vastaan. Eli siitä se johtuu. Eli tuo Itävallan lopputulos ei ollut itsestäänselvyys vielä. Joo, ei ole päivittynyt tämä M-Fantasu. Katsotaan, jos se päivittyy sitten. Mutta häiritsee se nyt vähän tämän joukkueen kokoonpanoa kyllä. Tässä voisi muuten heti tehdä muutamasta, tai en mä nyt ala tekemään mitään. No Adamsin voin kyllä vaihtaa pois. Tai, no joo. Minkähän takia mulla on yleensä toi Adamsi ollut mukana. Joo, Saksa Paraguay, kyllähän Saksa Emeli tuossa nyt rynnii. Kyllähän sä tiedät se Emeli itsekin. Tarviiko sitä erikseen sanoa edes? Mutta katsotaan täällä. Portugali antaa Kroatialle kyytiä kyllä nyt, se on selkeä. Mutta South Africa, Kanada, se on paha peli kyllä. Mitä Katja sanoi, että päättyi tasoin molemmat jatkoon. Joo, en mä vaihda, mulla on pari Epsanian pelaajaa tuossa, niin mä lähden vaihtelemaan, mutta vähän myöhäisellä näköjään nämä. Mutta vaihdoin mä tuon Adamsin pois tuolta, sillä nyt ei tuossa ole tehnyt aikaisemminkaan mitään. Niin. Ei kyllä tollakaan mitään tee. Mulla on vähän hyökkääjän pulaa tässä. Pitäisikö mun tehdä yksi vaihto kuitenkin? Ottaa tähän pisteet Etelä-Afrikka-Kanada-pelistä. Olisiko se mahdollista? Katsotaan. Mulla on virkkaa. Budjetti on 12,7. Mitä helvettiä. Konfin Ransmed tuli erilainen juttu tuli tähän aikaisemmin, kun on ollut. No nyt on kova kärki, nyt erittäin hyvin sanottu, nyt on kova kärki mulla. Katja sanoi, että älä, se on tämän kierroksen peli, eikä ole, kun vaihdot saa. Nyt on ensi kierrokselle tehdään Katja vaihdot, kierros on loppu. Eli etukäteenhän noita ei pysty tekemään, eli se on nyt 4. kierroksen vaihdot. Edellinen kierros on niin kuin loppuun käsitelty nyt, niin tämä on seuraavaa kierrosta, nyt tehdään vaihdot siihen. Eli tässä lukee Transfest Deadline 28, eli tänään on Deadline siirtoihin. Tuossa lukee Transfers Open, eli se on seuraavan kierroksen. Se on ensi kierros, nyt se seuraava tänään jatkuu.
Erittäin hyvin sanottu, mullako. Ei vaan siis katsoin tätä omaa joukkuetta, ihailin tätä, miten hyvä tämä on. Sitä tuli katsottu. Sori, jos sekoitin sun joukkueeseen. En tee tätä virhettä useasti. Katsotaan, mulla olisi tää vielä joku yksi vaihto. Pitäisikö mun kärkeen nyt satsata tässä? Harmi, kun Ronaldo ei voi ottaa 2 kertaa. No ehkä se voisi laittaa sitten tripla kapteeniksi. En tiedä. Paljon ton jos vaihtaisin? Transfer out ja nyt. Kuka tulee tilalle? Ai, tohon ei riitä rahat. Uskaltaisiko tommosen vaihdon muuten tehdä? Uskaltaisiko tommosen vaihdon tehdä? Noin, se on tehty. Ai, nyt on kyllä kova joukkue. Ai, kun on kova joukkue. Mutta katsotaan sitä sitten, kun pelit on pelattu. Sitten voi sanoa se vanhan fraasin, ettei tiedetä eikä osata. Muunneltu on, oliko täällä potkupallosta? Joo, vähän on siitäkin puhuttu. Mutta tämähän oli tämän päivän ykkösuutinen muunneltu tämä. Onko muunnellulla tämmöistä varastossa tai kaapin päällä? Kate runnari veti, ei tiedetä eikä osata. Joo, se on hyvä taktiikka. Se toimii aina. Ei ole kertaakaan mennyt se taktiikka pieleen. Olepa Katja ihmeissäsi, kun täältä pyrähdetään sun ohi, että penkka pöllyää vaan. Enhän mä sun puheita ala uskomaan. Sehän menisi ihan piparis kaikki pelissä, jos harrastelijoita uskotaan. Ei me ammattilaiset harrastelijoiden juttuja uskota ollenkaan. Vai mitä, Emeli? Emeli mielestä vihdoin Englantin mestari. Emeli on heittänyt nyt niin monta vaihtoehtoa tähän, että koitas nyt Emeli, sä oot sanonut kaikki joukkueet, mitkä on jatkossa ja pari joukkuetta, mitkä ei olekaan jatkossa, niin sulla tulee niin paljon vaihtoehtoja, että ainahan se osuu oikeaan, kun antaa kaikki vaihtoehdot. Mutta Emeli, jos olet sitä mieltä, että Englanti voittaa, niin kerro se. Älä kerro, että saattaa voittaa ja edespäin. Niin yksi joukkue, Emeli, niin sitä lähdet hehkuttaa, niin katsotaan sitten. Nyt on Emelille tiukka paikka, pitäisi valita vain yksi joukkue, mikä voittaa. Ja jos sä haluat varman voittajan, niin sähän otat Espanjan, mutta jos et sä halua, niin... Emeli, sä oot runnari, nyt rauhoitut Hollanti mulla. Ai sä uskot Hollantiin, okei. Katja, sä oot joku Katja 1 ja runnari 7, mutta kisathan on kesken vielä. Nythän se alkaa vasta tämä todellinen kilpailu, että tässä on ensin katsottu vähän vastustajien tasoja ja sitten lähdetään pelaamaan. Erittäin hyvin sanottu, on mennyt puolustustaktiikalla, sekin voi siihen pian nousta kyllä huimasti tässä loppusuoralla, että katsotaan nyt. Mutta mä en katso mitään asiantuntija-arvioita, mä vedän tässä niin oman mielen mukana ja sillä päästään siihen, mihin päästään. Et jos ei tiedetä eikä osata, niin sitten on näin. Ei sillä ole sinänsä mitään merkitystä. Se on vähän sama kuin tuolla maailmanmestaruudella, niitähän pelataan muutaman vuoden välein, niin nyt sama se on, että kuka se voittaa. Ja onko Messi tai Ronaldo parempi maalintekijä, ihan sama se loppupeli, ei sillä ole mitään merkitystä.
Mutta se olisi hyvä, että Suomen naisten moukarin heitto pärjäisi maailmalla. Se olisi kyllä kiva. Että se olisi kiva, mutta ei sekään nyt maailmaa kaada, vaikkei se pärjääkään. Emelin mielestä puolustus voi ratkaista lopussa jo maalivahtipeli. No luulisi Emelin, kun sä oot käynyt peleissä puhaltelemassa, niin sä ymmärrät, että pelin ratkaisee se, kuka tekee eniten maaleja. Eli maalin teko on jalkapallon tärkein asia. Ja toki siellä on muitakin asioita, mutta tärkein asia jalkapallossa Emeli on tehdä maaleja. Eli se on ei puolustuksella välttämättä ratkaista peliä, täytyy niitä maalejakin tehdä. Pekka sanoi, että ei ihme, jos jalkapallon hulikaaneja ottelupaikalle, jos täällä jo kinastellaan. Siinä on, Pekka, semmoinen ero, että tässä on vaan tää on mielipiteitä, ei tää ole semmoista tää on periaatteessa Satti on väkivallatonta erimielisyyttä, kun taas sitten tuo pelipaikoilla se on fyysisempää. Emeli sanoi, että se nähtiin viimeksi Saksan pelissä, kun ei maaleja tullut. No niin, no joo, se on näin, Emeli, että maaleja pitää tehdä, että voittaa, se vaan on. Mähän en ole sanonut missään vaiheessa, että Saksa on paras joukkue. Mä oon sanonut, että se on mahdollinen mestari, kun Saksahan on aina mahdollinen mestari jalkapallossa. Mutta Espanjasta mä uskon, että se voisi voittaa. Meksikosta mun mielestä se on tasavahva joukkue, mutta siellä ei oikein semmoista hyvää. Jimenez toki on siellä, mutta Fulhamin pelaaja, niin se on ehkä vähän kyseenalainen juttu. Ranskalla on tietysti oma juttunsa joo, Ranskakin vähän loppumetteen saattaa hyytyä ja Belgia samoin. Katso, miten Ronaldo feilasi ja Messi loisti. No siinä on varmaan valmentajan ratkaisu, että mä epäilen, että valmentaja on säästänyt pelaajia ja ei ole pelattu tosissaan. Eli se on mun mielestä kyllä huono asia, mun mielestä aina pitäisi tähtää voittoon. Eli olisiko Portugalin valmentaja ottanut Emeliltä ohjeita, että puolustus on tärkeä, voi olla. Jos se olisi multa kuunneltu, niin olisi tehty maaleja. Emeli sanoi, että se on saatu runnari Espanjan miehiin. No joo, käytännössä Emeli en kyllä ole. Eli jos puhutaan nyt vaan näiden kisojen voittamisesta, niin mä ajattelen sitä sillä tavalla, kuka on realistinen kisojen voittaja. Ei se johdu siitä, että mä tykkään käydä Espanjassa ottamassa aurinkoon, niin ei se johdu siitä. Eli mä mietin eri vaihtoehtoja. Mun mielestä Espanja on varteen otettavin voittaja. Näin mä sanoisin kyllä. Mutta ei sitä ole seinään hakattu. Ja kuten mä sanon, Saksa on aina otettava huomioon, vaikka se nyt pelaakin väliin huonosti, niin se pitää silti ottaa huomioon. Belgia mä en usko, se hyytyy vähän. Mä luulen, että De Bruyne potkitaan jalkoihin, niin se hyydyttää jo aika paljon. On se tietysti Trossantit ja muut, mutta kuitenkin. Ari Korva sanoi, että junayhteys Haaparannalle ei oululaisten mielestä palvele päiväreissua. Mitäs tämä tarkoittaa? Onko niin huonot ajat siellä vai? Mähän sanoin, että mä käyn joku kerta tekemässä tuon junamatkan tuosta Oulusta Haaparanta ja takaisin, mutta onko se nyt pilattu se mahdollisuus, että kulkeeko ne vaan yöllä ne junat? Eikä. Miksi se ei palvele päiväreissua? Monta tuntia tonne muuten menee Haaparannalle? Ei Haapavedelle, vaan Haaparannalle. Niin jos miettii, niin Oulusta Kemiin menee tunti. Ja kyllä se varmaan 3 tuntia kestää yhteen suuntaan. Tämä on pelkkä arvio, en ole perehtynyt näihin Lapin matkojen eroihin. Niin veikkaisin, että 3 tuntia Oulusta Haaparannalle. Mutta miten se ei palvele päiväreissua? Lähteekö se liian myöhään? Jää Ari Korvallakin nuuskat hakematta nyt. Jumalauta, äkkiä palautetta VR, että nuuskat jää hakematta, kun ei päiväreissulla pääse. Emeli itse kannattaa Hollantia kyllä eniten, jos Espanja ei voita, niin Kroatia, Englanti.
Kroatia. Emeli. Taas Emeli yhden pykälän putosit sieltä huipulta alaspäin. Kroatia. Onko se kattonut Kroatian peli? Ei saatana. Ei he yksittäiset pelit, se kokonaisuus ratkaisee. Ja mä olen sanonut senkin, että Portugalilla ei taso ihan riitä niin kuin pitkälle. Että Ronaldo toki tekee maaleja, mutta se joukkueen taso ei ole riittävä Portugalilla. Katja sanoo, että autolla kannattaa mennä, niin pääsee kun huvittaa. Katja sanoi, että autolla kannattaa mennä, niin pääsee silloin kun huvittaa. Katja, hei. Ymmärrätkö sen, että tämmöinen legendaarinen junamatka Suomesta Ruotsiin on linja avattu? Eihän se ole sen takia, että autolle ei pääsisi, vaan se on sen takia, että junalla kulkijat pääsevät Ruotsiin suoraan. Mun mielestä se on erittäin hyvä uudistus. Meillä on paljon semmoisia, joille ei ole autoa ja jotkut, en mäkään itse lähtisi Haaparantaan autolla. Junalla pääsee paljon näppärämmin. Siinä vaan istut ja piereskelet, niin oot Haaparannassa. Autolla joudut säätää ja menemään ja väistelee joka risteyksessä kolmion takaa tuleviin ja pitää pysähtyä kahville ja niin edespäin. Niin junassa se matkustaminen on vaan niin paljon mukavampaa, kun istut siihen tuoliin ja siinä voit vaikka nukkua odotellessa, ihmetellä maisemia. Mä en tiedä, onko tuossa kovin kummoiset maisemat tuossa Oulun ja Haaparannan välillä, mutta kuitenkin sitä, mitä siellä näkyy. Saattaa joku porojakin näkyy. Vai onko niitä niin etelässä? Korvaari sanoi, että aamulla 5 lähtee Oulusta ja paluu myöhään illalla. Mutta eikö niitä pitänyt olla useampi lähtö päivässä? Katsotaan Sari Korva, mitä sä siellä puhut oikein. Aamu 5 on kieltämättä vähän aikainen lähtö. Ouluun pitäisi tulla yöjunalla, jos sille lähtisi. Niin. Oulu ja Haaparanta. Eipä löydy tästä. Niin kuin ei se vielä alakko vasta elokuussa, ei se voikaan toimia. Ei pysty hakemaan edes Oulu-Haaparanta. Katja sanoo, että Oulu ja Haaparanta kulkee 10.8. alkaen yhteensä 28 junavuoroa viikossa. Niin kyllä se tekee monta päivässä. Eli jos laskee 2 kertaa 7, vasta 14. Että siellä on siis 2 matkaa päivässä. 2 matkaa päivässä, Ari Korva. Ai Kemistä Haaparantaan 30. Okei, mä luulen, että se on kauempana. Katja, että mahdollistaa myös muualle Eurooppaan. No ei sieltä Ruotsista taida kyllä päästä. Pääseekö sieltä Tanskan kautta Eurooppaan junalla? En kyllä tiedä. Mun mielestä Timbuktu voittaa, joo. Se on varmaan musta hevonen sitten. Katsotaan täältä. 1 tunti 51 minuuttia menee niin nopein. Ja täällä lukee Ari Korva, että ensimmäinen juna lähtee 6.30 ja sä laitoit, että 5. Onhan tässä nyt pieni tietoero tässä nyt ainakin mitä täällä näyttää. Eli tämän mukaan Oulusta Haaparantaan lähtisi 6.30 ja 8.21 on perillä ja 18 € maksaisi Ei kun tää näyttää väärin. Junat kohteesta Oulun lähellä Haaparanta. Mitä helvettiä? Oulu Tornio näkyy tässä. Eipä löytynyt. Olen pahoillani. Tää oli taas tää netti näytti väärin.
No niin, tässä on nyt Ari Korva. No tämä nyt varmaan on sitten oikeeta. Aikataulu Oulu-Haaparanta, eli Oulusta lähtee 6.50 sunnuntaisin ja Haaparannassa 7.45. Ja sitten lähtee illalla 19.50 ja Haaparannassa 20.30. On se totta, Ari Korva, että ei toi oikein sunnuntaina pääsee päivällä. Mutta sitten jos miettii, että sunnuntai pääsee päivällä Oulusta Haaparantaan, se on 7.45 perillä, niin Haaparannasta Ouluun lähtee 8.54 ja sitten lähtee illalla vasta 20.45. Eli siinä on kyllä totta pitkä aika olla Haaparannassa. Ei kannata ehkä nuuskakaupoille lähteä tuolla. Mutta tämä toinen lähtee maanantaina lauantai 5.08, Haaparannassa 5.45. No mitä siellä tekee, ei ole paikat auki. Ja takaisin sitten jo 6.20. On nuo aikataulut kyllä ihan päin persettä. Siinä on Ari Korva 100% oikeassa. Eli ihan päin persettä on nuo aikataulut kyllä tehty. Ari Korva siteerasi Kaleva uutista, mutta se olikin Suvakki-lehti, mutta oli kyllä oikeassa toi Suvakki-lehti. Et sunnuntainakin kun menee, niin sitten vasta illalla pääsee takaisin. Ja arkisin se on vielä haastavampaa, että 5 pitäisi lähteä, niin. Kyllä se totta on, että olipa on kyllä, miksiköhän noin on tehty noin päin persettä, en ymmärrä kyllä. Minäkö tyhmä? Nyt en kyllä ymmärrä. Oi, Emeli haluaisi, että siellä olisi Hollanti ja Englanti loppupeleissä, niin kyllä mä sanon Emeli, että sulla loppuu tuo jalkapallon seuraaminen varmaan aika aikaisin, mä oon vähän sitä mieltä. Mutta katsotaan nyt. Hollanti on Marokko, niin se on goodbye Hollanti. 30. päivä Emeli loppuu sun jännittäminen. Marokko voittaa Hollannin. Ja miten Englannilla katsotaanpa siellä? Englanti kohtaa Gongon. No joo, se on paha peli, mutta kyllä mä uskon Englannin voittoon tossa. Mutta Hollanti on laulukerhossa seuraava Marokko-peli. Marokko on aika hyvä joukkue kyllä. Se on ilmastollisestikin Marokolle kotiottelu, jos vedään Hollantiin. Mutta tässä jos katsotaan tätä meidän liigaa täällä, niin tosiaan täällä on toi Katja vähän keulii 282, mutta eihän siinä ole kuin 70 pistettä eroa, niin eiköhän se kiinni vielä oteta. Muutenhan tämä on aika tasasta, että no en tiedä, mä oon 7. On mulla matkaa niin 30 pistettä Pokostaankin, että siinä mielessä. Mutta Pokostaan kun saa kiinni, niin sitten nämä muutkin on tässä ihan haarukassa. Erittäin hyvin sanottu on 7 pistettä meikäläisen perässä ja perässähän se kyllä pysyykin, ei siinä mitään, mutta ero tulee kasvamaan kyllä. Emme saa muista Alankomaat ja emme saa kuka sitä Afrikkaa suosioon. Eihän se siis, enhän mä ole sanonut, että Marokko voittaa MM-jalkapallossa, se voittaa Hollannin. Se on Emeli ihan selkeä, että pistät nyt pelimerkkis vaan Marokolle, niin voit iloita. No ei se Hollanti tule kyllä voittaa Marokko. Valitan. Se voi olla aika tasainen peli, voi tasapelistä lähteä se. Pekka Vesalälle lähti Marokossa poikuus 72. Oi saatana. Emme suotta laittanut tähän lähetykseen hymyille vähän kuvaa. Tähän tulee semmoista juttua taas. Erittäin hyvin sanottu, uskoa vielä menevänsä ohi. Katja nyt sekoittaa Trumpin jalkapalloa, että USA, Bosnia ja Herzegovina saako Trump pistettyä rahaa, että USA voi. Ei nyt sekoiteta Trumpia, Katja, tänne.
Älä nyt sekoita. Eikö toi Elon Muskikin jostain Keski-Euroopasta suku, niin pelaako ne sitten Bosnia-Herzegovina, en tiedä. Vai mistä se oli se Elon Muskin suku? Jostain se on tuolta Suomen alapuolelta. Mutta ei nyt sekoiteta politiikkaa tuonne jalkapalloon, vaikka vaikeaa sitä on välttää tietysti. Aiemmin saat Bosnian laulukuoroon, mutta Katja Roate voi olla sun joukkue. Katja sanoo, että no se on sekaantunut joka paikkaan. Katja, hei, pitää muistaa, että sä luet liikaa noiden toimittajien juttuja. Se voi olla, että Trumppi ei ole sanonut muuta kuin vastannut toimittajan kysymyksiin. Et pitää se muistaa, Katja, näissä uutisoinneissa, että Katjakin on monesti tarkkana uutisoinnissa, mutta aina kun puhutaan Trumpista, niin Katja uskoo kaikki, mitä toimittajat kirjoittaa. Eli jos toimittaja kysyy vaikka Trumpilta, että niin voittaako Saksa, ja Trumpi sanoo, että se on mahdollista, niin silloin uutisoidaan, että Trumpi mielistelee Saksaa, että taitaa olla N-kirjaimella alkava henkilö. Eli näin se menee. Toimittajathan nuo jutut tekee. Se on monesti, kun joku kerrotaan, että joku henkilö on julkisuudessa, niin he ei välttämättä itse tule sinne, vaan lehden toimittajat ja paparatsit käy hänet ottamassa sinne, että saadaan joku juttu. Ja Trumpi-juttuhan myy aina, vaikka ei Trumpi sanoisi oikeastaan yhtään mitään, kunhan vaan Trumpista tehdään juttu. Suomen lehdistössä on Putini ja Trumpi semmosia, ettei niiden tarvitse, kun pidätellä aamupieruun, niin se riittää uutisoinnin aiheeksi. Eli näin se vaan on. Niin Katja, sä oot Elon Muskon Etelä-Afrikasta, mutta mistähän sen suku on kotoisin? Eli se ei näytä hirveän etelä-afrikkalaisen näköiseltä kyllä. Et sukuhan on todennäköisesti sitten jostain, mistä muuten Etelä-Afrikkaan mentiin? Mentiinkö sinne tästä Eemelin jumalauta Eemeli, oliko niin, että Etelä-Afrikkaan porukka meni Hollannista? Eli periaatteessa Eemeli hehkuttaa Hollantiin, niin se on melkein Afrikan maa toi Hollanti. Mun täytyy nyt hakea kahvia, nyt menee niin hankalaksi tämä tarinan kerronta, että mä käyn hakemaan kupin kahvia. Muistakaa, he painaa yläpeukkuun, niin jatketaan sen jälkeen Eemeli Afrikka ihannointia.
Katjasen näköjään oli väärä, se meni oikeassa. Etelä-Afrikan valkoinen väestön pääsin peräisin Euroopasta. Niin hollantilaisia ne on etelä-afrikkalaiset, Eemeli. Eli nyt mä ymmärrän tämän Eemelin Afrikka-innostuksen. Nythän sun pitäisi, Eemeli, kannattaa tuota Etelä-Afrikkaa. Emeli sanoi, että hei, ei Ecuadorikaan ole Afrikassa. No ei Saksakaan ole. Se oli keskinäinen peli, ei liity Emeli tähän keskusteluun mitenkään. Mutta joo, itse tehtyjä keksejä, tämmöisiä, mitähän nämä nyt on nimeltä. Mutta joo, Hollannista siirtolaista Etelä-Afrikkaan, niin periaatteessa Emeli kannattaa. Tänään on Emeli Etelä-Afrikka, Kanada. Kanadassahan on paljon Ranskasta siirtolaisia. Että Eemelin miestä Saksaa heittobussi. No, katsotaan. Eemelin mielestä Kanada vie. No eikö sä nyt kannatakaan hollantilaisia, Eemeli? Jumala, mä käsitin, että sä kannatat hollantilaisia ja nyt sä heti vedät sanasta takaisin ja Kanada vie. Outoa toi Eemelin mielenmuutokset kyllä. Mun täytyy vielä miettiä, Katja sanoi, että vai onko S-keksejä? Ei ole, nämä on itse tehtyjä keksejä, ei ole mitään kaupan. Eihän kaupasta kannata ostaa tämmöisiä kuivakeksejä, ne kannattaa itse tehdä, niin saa oikeita voita sinne, eikä ole lisäaineita. Erittäin hyvin sanottu targettina se on MM2026. Se on erittäin hyvin sanottu mahdollista kyllä, niillä on tasavahva joukkue. Emeli sanoi, että runnari Hollannin peli on vasta 26. Mutta Etelä-Afrikan siirtolaiset on Hollannista, Emeli, pääosin. Niin. Kai mikä sanoi, että Etelä-Afrikassa oli pitkään natsipuolekin AFP, Afrikaanereiden työväenpuolue. Tunnoksi oli kolmisakarainen svastika. Ari Korva toivoo Sveitsille menestystä. No joo. No miksei? Katsotaanko Sveitsi vielä. Mä en ole yhtään kyllä Sveitsiä seurannut, että eihän se olisi mukana enää kisoissa. Mutta saa sitä toivoa toki, ei sitä tuomita Ari Korva. Aina voi uskovaisena miehenä, sä voit uskoa Sveitsin voittoon vieläkin, vaikka se ole kisoissakaan enää mukana. Näinhän se on. Se on vähän sama kuin tämä muukin uskonto, että sitähän voi uskoa mitä tykkää. Ootas mä katon tästä, että onko se mukana vielä. Mä katon tätä FIFA Fantasua. Täällä ei lue Sveitsiä, mun pitäisi katsoa toisaalta. Itse kun mikä takia nämä ei päivity tänne. Ei edelleenkin. Pitäisikö kokeilla tuota? Ja auttaako tämä mitään? Nyt tänne tuli Espanja, tai siis Itävalta. Tuli kun mä päivitin tämän sivun, niin nyt tänne tuli. Se oli vähän kateessa. No niin, nythän se vaikuttaa mun peliin aika paljonkin tää. Tää ei vaan ollut päivittynyt tänne.
Sveitsi, Algeria, joo. Täällä ei näy, ei ole päivittynyt tähän vielä se matsi. Eikö tuolla on? 3. päivä ja kello 6. Se päivitti tähän nyt samalla tonne alas. Samana päivänä kuin Portugalissa Ronaldo tekee huikean määrän maaleja, niin se osuu samaan päivään. Argentiina on kyllä helppo vastus, Cap Verde. Joo, se ei näkynyt mulla tuossa. Toi päivitty tänään vähän huonosti toi MM-fantasu. Mutta en mä lähde mistään muualta katselemaan. Mä katson tuolta, en mä lähde mitään muualta katselemaan. Ei tällä nyt niin iso merkitystä ole, koska ei ole Algeria eikä Sveitsi ei ole loppupeleissä. Se on ihan selvä juttu. Kyllä. Mutta nyt näköjään päivittyi toi Espanjan pelikin tänne, kun mä painoin. Ja samalla tuli toi Sveitsi-Algeria tonne alle. Mutta en tiedä, puuttuuko tästä jotain vielä. Eli nyt täällä näkyy Etelä-Afrikka, Kanada, Brasilia, Japan, Saksa, Paraguay. Emeli varmaan uskoo Paraguay. Miten se Emeli on? Hollanti, Marokko, Cap Verde, mikä toi Cote d'Ivoire, Norja, Ranska, Ruotsi, Meksiko, Ecuador, Englanti, Kongo, Belgia, Senegal, USA, Bosnia, Herzegovina, Espanja, Itävalta, Portugal, Kroatia, Sveitsi, Algeria, Australia, Egypti ja sitten Argentiina, Cap Verde ja Kolumbia, Ghana. Eli onkohan tuossa nyt kaikki sitten päivittäin? Emeli uskoo Paraguay. Sä Emeli uskot kaikkea, jotka on Saksan vastaisia. Mä ymmärrän sen, kun sä Etelä-Afrikka ja Afrikan maat on sun suosiossa, niin mä ymmärrän sen tietysti Emeli. Mutta Katja ei lähde muuta veikkaa kuin, että Messi on voittajajoukkueessa. Viimeisin siirto. Messi on vaihdettu Portugalin joukkueet. Ja Ronaldo on pistetty Paraguay joukkueen, eli nämä on viimeisiä. Erittäin hyvin sanottu Katja, sama juttu. Ette te molemmat voi olla voittajia. Ei tässä jaeta mitään jaettua voittajaa sisään, se on jompikumpi. Ja mun mielestä tuossa MM-fantasus laitetaan sillä tavalla, että se ilmeisesti menee niin, että kumpi saa viimeisessä pelissä eniten pisteitä, niin on sitten voittaja. Ilmeisesti se menee näin. En tiedä, koska siellä on ollut samoissa pisteitä, mutta ei ole nimimerkin perusteella aina mennyt, että en tiedä, miten ne siellä sitten räknää. Mutta mä sanoisin teille, niin kuin Katjalle ja erittäin hyvin sanotulle, niin mä sanoisin teille sen verran, että en mä voikaan sanoa niin, en mä voi sanoa. Mä meinasin sanoa, että Ronaldo on voittaja joukkueessa, mutta mä en siihen usko, koska Portugali ei tule voittamaan. Niille ei yksinkertaisesti niin kuin kyky riitä. Eli Portugalin joukkue ei kokonaisuutena pärjää, koska Espanjan joukkue vie. Mutta jos mä sanoisin, että Gugu Cella on voittajajoukkueessa, mitä sitten? Korvaarissa Messin yllätys siitä Sveitsi. Katja, joo, niin se menee, mutta voidaan jakaa. Ei jaeta mitään ykkösyä. Tämä on niin kerrasta poikki, Katja. Nyt pelataan eikä mitään säälejä jaeta. Että se on näin. Voittaja voittaa ja kakkonen on kakkonen. Ei mitään niin säälipisteitä anneta. Tämä on raakaa peliä, tämä MM-fantasu. Eli ei mitään säälipisteitä. Taulukko näyttää, kuka siellä on. Jos meikäläinen on siellä kärjessä, mä oon kärjessä, vaikka Katjalla olisi saman verran pisteitä, niin se ei vaikuta mihinkään. Muistat sen, Katja, nyt tässä vaiheessa on sanottu, että voittaja ja taulukko näyttää järjestyksen. Se on näin. Mä luulen taas, että erittäin hyvin sanottu, että Argentiina Messiä peluttaa liikaa. Että mä en tiedä, ne voi olla seuraavasta pelissä muuten Messi pois, kun on Cap Verde. Mitä mieltä te olette? Pelaako Messi edes seuraavassa pelissä?
Vai onko se niin, että ne haluaisi Messille mahdollisimman paljon maaleja, niin sitten se pelaa. Mutta en tiedä, voi olla, että Messi ei pelaa seuraavassa pelissä Cape Verdea vastaan. Pistäisikö Ari Korva tämmöisenä pitkän linjan jalkapalloasiantuntijana niin Messin kentälle Cape Verdea vastaan tässä vaiheessa? Ihmiset, sun suosikki tippuu kans seuraavaksi Itävaltaan. Ai Emeli pelaa noita pelejä sen mukaan, että se vastustaa aina sitä, minkä mä sanon, niin värjääkö sillä Emeli pitkälle? Voihan se olla hyväkin taktiikka. En tiedä. Ari Korvan mielestä pelaa se. Vaikea sanoa, vai säästetäänkö sitä loppupeleissä? Et kyllähän toi siis Argentiina Cape Verde on läpihuutojuttu, niin laittaako ne Messiin kentälle? Vai haluaako ne sille mahdollisimman paljon maaleja? Mä en osaa, toi on muuten vaikea, toi täytyy vielä wundera. Mitäs Katja sanoo? Pannaanko se kentälle vai jääkö se vaihtoon? Eli jos mä olisin joukkueen valmentaja, niin mä en laittaisi sitä kentälle näin helppoa vastustajaa vastaan. Sen voisi ottaa vaihtoon ja tarvittaisi nostaa sinne, koska sehän tekee hyvää, että säästellään vähän pelaajaa. Ronaldo ilman muuta on pelissä, koska vaikka tuo Emelin joukkue on vähän tuommoinen tyrheenpäiväinen joukkue, niin kyllä siellä pitää kuitenkin pelata. Puolustamalla ei voiteta Emeli. Mutta joo, valmentajan kannalta. Muistakaa he yläpeukut, vain 10 yläpeukkua. Mitä tämä tarkoittaa? Mitä tämä tarkoittaa? Onko aamuliveä tullut nyt liikaa? Siitäkö se johtuu? Täytyy vähentää aamuliveä, niin rupeaa peukaloita löytyy. Mutta joo, vaikeat pelejä. Tänään Etelä-Afrikka, Kanada. Onko se erittäin hyvin sanottu, saattanut tämän päivän peliin Etelä-Afrikka, Kanada? 10 muuten alkaa, se täytyy katsoa. Ari Korvan mielestä pelaa täydet minuutit. No en kyllä tiedä, Ari Korva. Et jos mä olisin valmentaja, niin se olisi sivussa ja säästettäisiin vähän. Sitten täällä on Brasilia, Japani, Germanu, Paraguay. Olisi sitten niin kuin huomenna illalla, joo. Tiistaina Hollanti, Marokko ja Cape Verde, Norja. Norjalla on muuten hyvä mahdollisuus myöskin mennä jatkoon Cape Verde. Huomenta vaan DG. Hei DG, kysytäänpä sulta kysymys, kun tulit paikalle. Kun Timpuri erittäin tiukkaa väittää vieläkin, että Norjassa on halvemmat hinnat kuin Suomessa, niin voitko sä kertoa, kun sä oot paikan päällä, että pitääkö Timpurin puhe paikkansa? Minä olen sen kysynyt tekoälyltä ja googlestanut ja niin edespäin, niin joka paikassa tulee se, että Norja on kalliimpi. Lisäksi olen itse ollut siellä töissäkin ja se oli silloin kalliimpi, huomattavasti kalliimpi. Mä pyysin Timpuri yksinkertaisesti tekemään, kun hän on siellä 3 päivän ruokaostokset ja tekemään siitä videon hintoineen, niin se on mahdoton tehtävä ilmeisesti. Mä en tiedä mikä siinä sitten on. Eikö Norjassa pysty kuvaamaan videota? En tiedä. Timpuri sanoi, että hän voi laittaa muutaman kuitin. Mä sanoin, että ei niin kuitella mitään teet. Käyt kaupassa ja ostat 3 päivän ruokaostokset ja teet siitä videon, niin silloinhan se selviää. Mutta tämä on mahdoton tehtävä tehdä Norjassa. En tiedä, miksi Timpuri haluaa tämmöistä väittää. Mä oon itse siellä ollut ja hinnat oli korkeimmat. Ja kaikki tai siis nämä hakukoneet ja tekoäly kertoo myöskin, että niin siellä on kalliimpaa. Korvaarisaat on perusteltu ja syitä, miksi et ole valmentaja. Niin voi olla, Ari Korva. Niin voi. Erittäin hyvin sanottu, haluaisi satsata Brasilia ja Japani peliin. Korvarisat Norja on kallis ja Timpuri köyhä. Niin, no mä en tiedä, Timpurihan saa siihen parempaa palkkaa siellä Norjassa. Ja tuohan Timpurilla periaatteessa ostovoimaa silloin enemmän, mutta kun pelkästään hinnoista puhuttiin, että jos Norjaan menee Suomen palkkatuloilla, niin se on kallis maa. Mutta tietysti jos on Norjassa töissä, niin ne hinnat on, mutta tämä on puhuttu jo Timpurin kanssa aikaisemmin, että Timpuri väitti, että silti on hinnat halvemmat, vaikka Suomen rahoilla menee ostamaan sinne, mutta mä en tätä usko kyllä.
Texas sanoi, että jos Norjassa olisi halvempaa, niin norjalaiset sitten tulisi Suomen puolelle kauppaa käymään. Ei niin, se on totta. Korvallisat maksoi velasta pelkät korot. Joo. Mutta joo, mä oon sitä mieltä, DG sanoo, että en usko, että Norja olisi halvempi. Esimerkiksi ruoka, ravintola, vakuutus on varmasti kalliimpi. Niin no, mä oon samaa mieltä. Että varsinkin toi ruoka, niin jos käy kaupassa ja ostaa kunnon ruokakassin. Mä just sanottiin, ja tässä lähetyksessäkin puhuttiin siitä, että jos timpuri ostaa siellä niin nuuskaa ja kaljaa ja pakastepizzaa, niin se on aika huono vertailukohta kuitenkin. Että jos hakee oikeasti kauppakassin, vaikka 3 päivän ruuat, viikon ruuat tietysti reissutyömiehellä on ehkä vähän liikaa, mutta 3 päivän niin säilyy vielä ihan hyvin, niin kostoskassi, niin siinä on aika isokin ero. DG ei osaa sanoa, kun ei Suomesta ostanut juuri mitään. Niin. Timpurilla on paljossa liikaa. Joo, mutta Timpurin meikäläisellä aina väittää tässä, vaikka mä oon Googlella katsonut ja tekoille, ja itse olen Norjassa töissä. Ja kaikki ne kertoo, että Norja on kalliimpi maa. Siellä on eurohintaisesti kalliimpaa kuin Suomessa. Mutta toki Norjassa on isommat palkat, mutta sehän ei ollut vertailukohde, vaan se oli pelkästään hinnat. En tiedä niin. No joo, yksittäisiä hintoja voi olla missä tahansa edullisesti. Mutta eikä Suomikaan mikään halpa maa ole, mutta Norja on kyllä kalliimpi. Korva-Ari on 4,5% olut saman hintainen kuin Suomessa 7%. Joo. No on yksittäisiä oluttesti, ei se ole oikeastaan mikään hintatason mittari, mikä kaljahinta. Että kyllä ruokakassissa pitää olla maitoa, voita, lihaa, kalaa, leipää, tämmöisiä tuotteita, mitkä on semmoista normaali kauppakassia. Ei nuuska, kalja ja pakastepizza ole normaali kauppakassi. Jollain toki voi olla, mutta ei se nyt ihan normaali kauppakassi. Katja, on Suomi kallistunut aika paljon. No kaikki maat on kallistunut. Missä on, Katja, hinta halventunut? Kerropa se, Katja. Kerropa, Katja, maa, missä hinnat on halventunut. Niitä on aika vähän. Niitä on kyllä aika vähän. Jos katsotaan tuommoista niinku kuluttaja jotain tutkimusta, niin en tiedä kyllä yhtään maassa, missä hinnat olisi alentunut. Jake sanoi, että jotkut elää kaljalla. niin, no joo. Siinä mielessä Jake se voi olla kauppakassi, mutta sitä nyt ei haettu tässä keskustelussa kuitenkaan. Ja se selvennettiin heti keskustelun alkuun, että ihan päivittäistavaroista on kyse. Katja sanoi, että sellaista maata ei löydy tästä lähimailta, eikä löydy, Katja, kauempaakaan. Jopa Vietnamissa on hinnat noussut ja niin edespäin. Afganistanissa ja joka helvetin paikassa. Ei ole semmoista maata kyllä taida olla olemassa, missä hinnat olisi pudonnut. Eli päinvastoin kyllä se nousu on niin kauan, kunnes tulee inflaatio tai joku tämmöinen, devalvaatio tai joku tämmöinen, mikä vaikuttaa sitten kokonaishintoihin enemmän, mutta muutenhan hintataso tuppa nousee joka maassa. Kaikissa maissa se on noussut. Joo, Katja, ei löydy kauempaakaan semmoista maata kyllä. Kysytäänpä tästä tekoälyltä. Onko missään maassa ruoan ja muun hintataso selkeästi pudonnut viimeisen 2 vuoden aikana? Yleinen hintataso tai ruoan hinta ei ole selkeästi pudonnut pysyvästi missään maassa. Globaalien talouskriisien ja inflaation seurauksena tapahtunut hintojen nousu on ollut rakenteellista, ja vaikka joidenkin raaka-aineiden kustannukset ovat laskeneet, kuluttajahinnat jäävät yleensä pysyvästi korkeammalle tasolle. Joissakin maissa, kuten Suomessa ja Ruotsissa, ruoan hinta on noussut muuta Eurooppaa hitaammin, jolloin niiden suhteellinen hintataso on laskenut lähemmäs EU:n keskiarvoa, mutta nimelliset hinnat kaupoissa ovat silti korkeat. Lyhytaikaista hintojen laskua eli deflaatiota esiintyy harvoin,
ja silloinkin yleensä vain yksittäisissä tuoteryhmissä tai vakavissa talouskriiseissä. Minulla on Satti tässä menossa ja Ari väittää, että Pohjois-Koreassa hinnat on pysynyt 3,5 tasolla vuoden 35. Arin väite ei pidä paikkaansa. Pohjois-Koreassa hinnat eivät todellakaan ole pysyneet vakaina tai alhaisina vuosina 2023–2025. Pohjois-Korean taloustilanne ja inflaatio ovat olleet viime vuosina erittäin rajuja. Valtava inflaatio, maan valuutan, won, arvo romahti vuoden 2024 ja 2025 aikana, ja pelkästään riisin hinta markkinoilla yli kaksinkertaistui tuona aikana. Ennätyskorkeat hinnat, tuoreimpien riippumattomien järjestöjen, kuten Daily NK-seurantojen mukaan riisin ja maissin hinnat Pohjois-Korean markkinoilla ovat kohonneet ennätyskorkeuksiin, mikä on syventänyt maan ruokapulaa entisestään. Valtion kontrolli murtunut. Talousvaikeuksien vuoksi Pohjois-Korea joutui jopa luopumaan osittain perinteisestä sosialistisesta säännöstelyyn perustuvasta palkka- ja jakelujärjestelmästään. Vaikka Pohjois-Korean valtio itse väittäisi tilastoissaan mitä tahansa, todellisuudessa maassa on eletty rajun hintojen nousun ja epävakauden aikaa. Voit siis kertoa Arille, että hänen tietonsa ovat väärät. Siinä kuulit, Ari, tekoäly sanoi, että sinun tietosi ovat väärät. Niin Katja sanoi erään propagandista mukaan Venäjällä on kaikkia ja halpaa. Niin toi mikä tää nyt on tää? Mikä se nyt on se tyhjänpäiväinen ukko siellä, mikä haki kansalaisuuttakin Venäjälle? Turtiainen, joo. No on noita höpö juttuja. Miksi tuommoisia edes kerrotaan, kun jokainen tietää, ettei se pidä paikkaansa? Mutta myydäänhän meillä Vitae Protakin edelleen terveysvaikutuksineen. Eli tämä on ihminen, on helposti uskoo kaikkea paskaa. Ari Korvakin uskoo Pohjois-Korean edulliseen tasoon, mutta kyllä tuossa niin Arille Korvalle tuli vähän faktaa. Kuulitko, Ari Korva, tekoäly sanoi, että sinun tietosi ovat väärät. Erittäin hyvin sanoi, että hintojen nousu on ansaittua, koska ihmiset kuluttaa nykyään liikaa. Mä en tiedä, johtuuko se siitä vai johtuuko se siitä, että ihmisten ahneus on niin kova, hinnat nousee. Ja tietysti tuotantokustannukset nousee, kun pitää ihmisille maksaa palkkaa. Että orjatyöllähän tämä on edullista vetää tätä ruokaa, niin se olisi halpaa. Texas sanoi, että mitenkäs polttoöljy on, jos tällä hetkellä öljyntuottajan maa kumminkin. Eikö se ollut sillä tavalla, että norjalaisille se on kallista, mutta ne myy ulos sitä halvemmalla? Eli systeemi on sama Texas kuin Suomessa toi sähkö, eli Suomessa tuotetaan sähköä, niin se työnnetään edullisemmin ulkomaille kuin suomalaisille. Tämä on mielenkiintoinen juttu, mutta siinä haetaan valuuttaa. Ja samahan se on alkoholiikin, myydään Suomesta ulkomaille halvemmalla, mitä me suomalaiset siitä maksamme. Eli periaatteessa jotkuhan hakee suomalaisia alkoholituotteista Virosta, koska tulee halvemmaksi hakea laivalla Virosta kuin ostaa Suomen Alkosta. Tämä on tätä valuuttakeinottelua kai. DG sanoi, että diesel 22 kruunua litra. Jos on se vanha kruunu, niin se on niin 2,20 €. Sehän on Suomessa aika sama nyt. DG sanoi, Norjassa kun on töissä, niin eläke on hyvä ja sairaseläke myös. Okei. Ari Korvan ahneus on kohtuullista. Oletko Ari Korva kuitenkin ahne aamukahville? Onko siinä mitään kohtuullisuutta mukana? Katja, se on niin, olisi hyvä, jos julkinen talous olisi 1/4 nykyisestä, niin palveluita ihan eri lailla. DG sanoo, että maanpäällinen ahneus on se juttu. Paitsi DG, maan kuoleman jälkeinen ahneus on vielä suurempaa. Eli jos ihminen on ahne maan päällä, niin kuoleman jälkeen se ahneus vielä lisääntyy, se ei vähene. Vaikka ajattelisi sillä tavalla, mutta monet tämmöiset, kun ihmiset elää, niin ne haluaa itselleen kunnolliset hautapystit ja muut, ja sitten ne uskoo, että ne pääsee taivaaseen ja menee sinne ykköspaikalle taivaaseen. Eli maanpäällinen ahneus ei lopu, sitä yritetään jatkaa vielä
kuoleman jälkeenkin. Ahnehditaan taivaspaikkaa niin sanotusti. Eli se ei lopu koskaan. Paitsi onneksi luonnollisista syistä se kyllä loppuu, mutta näin uskovaisethan ei halua. Jotkuhan uskonnoissa taivaspaikka ansaitsee myös neitsyeitä jonkunmoisen määrän. Eli tämäkin on mielenkiintoinen juttu. Pelivehkeet jää maapallolle, mutta silti neitsyeitä pitää olla lauma ympärillä. Ja tämähän on hirveän naista alistavaa tämmöinen, mun mielestä. Arikorus on 0,5 litraa päivässä, no sehän on sopiva määrä. Mulla on varmaan aika lähellä sama. Ja mähän on siis juonut kahvia yli 60 vuotta. Et siitä kun mä ensimmäisen kerran laitoin lautaselle kahviin näin sokeripala huulien väliin ryystin, niin sen jälkeen mä olen päivittäin melkein juonut kahvia. Eli siitä joutui heti kerralla koukkuun kyllä, se oli niin hyvä. Ja silloin se sokeripala pidettiin huulten väliin ja ryystettiin se kahvi. Ja sitten mulla oli välillä siinä maitoa ja sokeria, joskus makeutusaineita, mutta nykyisin mulla ei enää ole maitoa eikä sokeria, että se on pelkkä kahvi vaan. Et kyllähän tuo kahvi niin kuin maidon kanssa periaatteessa on vähän parempaa kyllä. Tämä riippuu vähän tilaa, on se kyllä parempi, mutta mä en ole nyt käyttänyt maitoa. Ja sekin on ihan taloudellinen laskelma, jos toi punainen maitopurkki maksaa sen 1,5 euroa, noin suurin piirtein. Jos sitä käyttää kahvimaitona, niin 2 purkkia menee viikossa, jos haluaa tuoretta maitoa. 2 purkkia viikossa on 3 euroa kertaa 4, 12 euroa kuukaudessa, niin vuodessa se on jo 150 euroa vuodessa, pelkkä maidon osuus, niin se on jäänyt pois multa. Tämä on ihan taloudellinen juttu. Ei mulla hirveät ripulit tuu housuun, että sen takia. Katja, sä et mitenkään käytös Marimekon omistajan testamentissa, joka sai kaikki sen kämpät huonoon kuntoon. Nyt itse kuolla kupsahti, hienosti meni. Hän oli testamentannut säätiöille. Niin, en osaa sanoa, mutta joo. En tiedä. Nythän on pankit haluaa kovasti, että tehtäisiin testamentteja ja muita, mutta onneksi tämmöisen perseaukisella ei tarvitse testamentteja tehdä. Se on perseaukisuuden hyvä puoli, vai mitä Arikorva? Ei tarvitse testamentteja miettiä, sehän on rikkaiden homma miettiä. Ja sekin on omalla tavalla sen kuoleman jälkeen vaikuttamista, eli ihminen on aika tämmöinen ahne ja itsekäs, eli mun mielestä ei pitäisi olla mitään testamentteja eikä muuta, että kun ihminen kupsahtaa, niin se pitäisi mennä valtiolle se omaisuus kaikki ne murheineen, eli se olisi kaikista paras. Silloin tietysti kaikki tämmöiset jutut ja muut vähän huononnus, mutta ainahan niin sukanvarressa on näin rikkailla rahaa, että ei se siitä ole kiinni. Mutta olisiko se valtiolle liian raskas, jos se perisi kaikki kuolinpesät? Olisiko se, Katja, liian kallista touhua? Se voisi kyllä olla. Koska ei siellä kaikissa kuolinpesissä ole arvokiinteistöjä ja maatiloja ja arvotavaraa, että jotkut on semmoisia ryysyrantoja kyllä. Että. Katja, mitä helvettiä runnari ei tosiaan? Millä perusteella, Katja, ei tosiaan? Eikö se olisi kaikista tasapuolista, että kuitenkin ihmiset valtiolta saa paljon tukea ja hyötyä elämässään, niin eikö se olisi hyvä, että sitten valtio saisi jotain takaisinkin sieltä päin? Koska jotkut rikkaat ei maksa edes mitään veroja eikä muita. Toki ne työllistää, mutta kuitenkin. Tapsa, olet Katjalle tulossa iso perintö. Niin, Katja lähti heti, joo. Arikorusat verot laskis. Kyllä, joo, kyllä. Valtiohan joutuisi jopa kiinteistöveroja laskeen, koska joutui sitten maksaa kiinteistöverot. Niin. Ihmiset runnarilla on kyllä mielenkiintoisia ajatuksen käänteet. No sen takia mä tee näitä lähetyksiä täällä, että koskaan tiedä mihin suuntaan mennään. Että
Että se on niin kuin tämän ajatuksen idea, tai tämän lähetysten idea on se, että mä höpöttelen niitä näitä ja siis mä puhun mitä sattuu ja te ymmärrätte Emeli mitä sattuu, niin tämä on hirveä tasapaino näissä lähetyksissä, ne on hyvin tasapainoisia. Eli mä puhun mitä sattuu ja te ymmärrätte mitä sattuu, niin se on mun mielestä hieno tasapaino. Katja, sillä, että on itse raatanut ja sitten valtio kuittaa, en todellakaan ole saamassa mitään perintöä. mutta ainahan kaikkihan Suomessa on periaatteessa raatanut. Jotkut käy niin kuin aamusta ilmaan töissä ja niin edespäin ja muuta, eikä saa sitten mitään, aikaisessa kun on niin huono palkka, niin ei saa mitään raatamisesta mitään hyötyä. Ja niin edespäin, että toi on mun mielestä niin kuin ajatuksena aika mielenkiintoinen, että valtio perisi, mutta mä mietin vaan, että se toisi liikaa kuluja valtiolle, koska mä epäilen sillä tavalla, että jos puhutaan näistä perinnöistä, on niin sanottuja huippuperintöjä, sitten on vähemmän huippuperintöjä, mutta näitä semmoisia rasiteperintöjä aika paljon, koska Suomessakin on paljon silloin, että jotkut ei ota vastaan ollenkaan perintöä, koska siitä tulee enemmän kuluja, mitä hyötyy. Ja valtiolle voisi käydä samalla lailla, jos miettii, että valtio olisi perimässä omaisuuden, niin monet pistäisi sen sileeksi sitä ennen, ettei valtio saa, niin sitten sitä kallista kuolinpesää olisi paljon enemmän, että se ei toimisi kyllä, ei varmasti toimisi. Joo, mutta omaisuus on vain omaisuutta. Ari Korva tietää, että kyllä miettii, elämässä on paljon tärkeämpiä asioita, eli mun mielestä se, että kerää paljon omaisuutta ei välttämättä ole paras, että kyllä minusta henkinen tasapaino on tärkeintä. Ja Emelikin pikkuhiljaa on siihen pääsemässä, kun hän ymmärtää jalkapallosta vielä jotain, niin löytyy se tasapaino sieltäkin. Mutta henkinen tasapaino elämässä on kyllä tärkeintä. Mikä on onnellisuuden määritelmä? Ei se ole se, että on paljon omaisuutta ja muuta. Onnellisuuden määritelmä on oikeastaan se, ettei stressaile turhia asioita. Eli käytännössä elämässään pystyy ressaamaan joka asiasta, jos haluaa, mutta jotkuhan ressaa toki, vaikka ei haluakaan, mutta Katja, saat pitää laittaa joku testamentti, vaikka eläinsuojeluun, valtiolle ei ainakaan anna. Joo, älä mulle ainakaan laita mitään, mä en halua Kirkkonummelta mitään, koska se on ruotsinkielistä aluetta ja mulla on huonoja kokemuksia Kirkkonummelta. Kirkkonummen käräjäoikeudessa minulle tuli tuomio. Se on huono kokemus ja mä olin syytön. Eli mä sain Kirkkonummella käräjäoikeudessa tuomion syyttömänä. Mitä mieltä olette tässä? Ja oikeudenkäynti oli ruotsinkielinen. Kyllä siellä joku yritti vähän suomea sönköttää, mutta pääosin oli ruotsinkielinen oikeuden porukka. Ja mä sain tuomion, vaikka olin syytön. Mä voin kertoa teille, miten tämä tapahtui. Mä ajoin siis tämmöisellä pienellä henkilöautolla. Mä tulin Salosta kohti Helsinkiä. Ja sitten siinä Kirkkonummella oli se huoltoasema, missä yleensä pysähdytään matkalla. Niin mä niin tulin tuolta Salosta päin ja laitoin vilkun, että mä käännyn huoltoasemalle. Ja käännyin siitä näin tien yli. Sieltä tuli traktori, joka aurasi lumia. Ja se traktori peruutti täysin. Mä laitoin jarrut pohjaan, mun auto pysähtyi siihen. Niin tämä traktori ajoi mun päälle. Ja no ei siinä nyt iso vahinkoa siinä mielessä tullut, että vähän niskaan tärähti ja sitten meni joku vilkku ja lamppusi rikki. Kuitenkin, mä sanoin, että sä ajoit mun päälle, että tähän sun vika, niin se kuskikin oli samaa mieltä, että hän ei ehtinyt jarruttaa, kun se kaahasi siinä pihassa. Okei, no sitten kun mentiin tästä eteenpäin, sitten se kiistikin sen, että ei ollutkaan hänenkään vika. Ja sitten kun meni oikeuteen, niin miten kävi Kirkkonummen oikeudessa? Mut tuomittiin siinä varomattomuusliikenteessä, vaikka mulla oli auto pysähtynyt. Niin tämä oli siis ihan Suomessa tapahtu tämä. Niin kyllä se lähetti niinku uskon siitä, että miten Suomessa oikeuslaitos menee, että se kertoo aika paljon. Eli erittäin hyvin ansaittu tuomio oli, okei. No mä en koe sitä ansainnoksi kyllä, sanotaan näin.
Eli jos mulla on auto pysähtynyt ja toinen ajaa päälle, niin ei se miten se voi olla. Mä en päässyt alta pois. Mä en olisi pystynyt edes peruuttaa, enkä ehtinytkään. Ja siinä oli valtatie meni siinä, niin sinne kun olisin peruttanut traktoriin karkuun, niin sieltä olisi joku ajanut perään ja sitten se olisi ainakin ollut oma vika. Mutta näin se vaan meni. Ja mielenkiintoista siinä oli, että tämä kuskikin oli sitä mieltä, että hän ei huomannut, että hän ei ehtinyt jarruttaa. Eli kuski ei huomannut mua eikä ehtinyt jarruttaa, vaikka mulla oli vilkku päällä ja käännyin pihaan, pysähdyin siihen, kun näin traktori tulee sieltä. Niin hän ei vaan huomannut mua. Ja hän ekana oli sitä mieltä, että on pahoilla ja näin kävi. Ja mä sanoin, että täytyy korvata noin. Ja sitten se korvausasia, kun eteni, hän kiisti sen. Ja se meni oikeuteen. Ari Korvasat, olit vain huolimaton, älä syytä itseäsi. Katja sanoi, että joo, ja täällä on jo kuoppia teissä, niin oma moka, jos niihin ajaa. Niin, mutta voiko olla, Katja, siitä, kun sä oot suomenkielinen, niin sinulla on eri kohtelu se. Mun mielestä kyllä tuossa Kirkkonummella haiskahti se, että kun oli kaikki ruotsinkieliä, se kuskihan taala svenskaa myöskin, niin mutta osaa se sen verran sanoa siihen Suomeen, että hän on pahoillaan, kun ei ehtinyt, hän ei huomannut minua. Eli traktorin kuljettaja ei huomannut minua, hän ajoi päälle, niin se oli minun vika. Ja tämä tapahtui Kirkkonummella siinä. Katja varmaan, en tiedä onko sitä huoltoasemaa vielä enää, mutta siinä vanhan tien varressa oli se suosittu huoltoasema ja pysähdyspaikka. Eli joo, Kirkkonummella, mä voin sanoa kyllä erittäin hyvin sanottu, että Kirkkonummella mä sain väärän tuomion. Ja siitä tuli vielä sakot päälle, ei se ollut pelkkä se, että joutuu auton korjaa itse, vaan tommonen halpa pikkuauto, ei mun mitään kaskoa siinä tietenkään ollut. Ja liikennevahinko ei korvannut, koska se oli minun vika, niin liikennevahingosta ei tullut korvausta. Ja kyllä mä silloin kyllä mä sitä manasin pitkän aikaa ja mietin, että Suomessa ei saa oikeutta, niin kuin ei saakaan. Eli mutta toivottavasti Ari Korva et joudu samaan tilanteeseen. Muista, jos tulet tänne sanomaan, niin mä sanon, että oot ollut vähän huolimaton. Ari Korva ajaa tänään autolle ja liikentevalossa joku ajaa perään, niin mä sanon Ari Korvalle, että olit nyt vähän huolimaton, että maksat kulut äläkä mukisi ja pyydät anteeksi vielä. Mutta ihan näin se on, että eihän Suomessa mitään oikeuslaitosta ole, että se on niinku paikkakuntakohtaista, että kyllä tässä on se on vähän silleen sama tuolla Lapissa, jos sä meet siellä kolaroimaan, niin kyllä sanotaan, että oikeuslaitos siellä katsoo paikkakunnan eduksi ja sama jossain tuo Kajaanissa, niin eihän siellä voi edes pärjätä oikeudessa, jos sä oot pääkaupunkiseudulta. Eli se on saman tien tulee siellä kuitenkin tappioon, vaikea on pärjätä. Katos, Timpuri tuli tänne halpoja hintojen perässä lähetykseen tänään. Joo, mutta Karvasen Sotkamossa oli myös henkilöitä traktorin kolari. Katjat Veikkolassa enää huoltama, se on varmaan jo poistettu, mikä silloin oli ollut. Joo, varmaan se oli siinä vanhan tien varressa Kirkkonummen lähellä. Suosittu huolto, siinä tuli yleensä aina pysähdyttyä, se oli aika hyvä paikka. Mutta joo, kyllä näissä on, liikenne on varsinkin semmoista, että ei anna ne säännöt. Mulla on toinen kerta, missä liippas myöskin lähellä. Mä ajoin kerran aikoinaan, mulla oli semmoinen Volvo, niin mä ajoin tuossa järven päässä, siellä oli puistobluusi. Niin mä ajoin sieltä puistobluusista ja ajoin Volvolla ja mä ajoin ihan hissuksen rajoitusten mukaan. Siinä oli vissiin 40 rajoitus silloin. Saattoi olla 30, mutta kuitenkin mä ajoin sen rajoituksen mukaiseksi, kun siellä oli paljon ihmisiä liikenteessä. Niin mä ajoin rajoituksen mukaisesti ja yhtäkkiä sieltä vasemmalta tuli auto. Ja mä löin jarrun päälle, mun Volvo pysähtyi, mutta tämä auto tuli niin kovalla vauhdilla, että se raapas suoraan mun auton nokkaan ja se autot meni kylki. Ja siinä oli myös semmoinen tapaus, että toi kuljettaja sanoi, että hän ei huomannut mun autoa. Mä sanoin, että no ei siinä mitään, pannaan nämä vakuutusasiat kuntoon, niin sillähän se selviää siitä. Ja
miten sattuikin, siihen tuli Järvenpään poliisit paikalle sitten tähän onnettomuuteen. Ja niin ne katsoi sitä tilannetta ja sitten tämä nainen, joka ajoi tätä toista autoa, niin se oli tämän poliisin tuttu. Ja siinä kun jonkun aikaa veivattiin sitä asiaa, niin yhtäkkiä se kääntyikin niin, että se oli mun vika. Ja tämä poliisi sanoi mulle, että tahallaan ei saa ajaa päälle. Eli poliisin käsitys oli nyt siitä, että mä oon ajanut tahallaan päälle. Vaikka tämä auto tuli vasemmalta ja mun auto pysähtyi, niin mä olin ajanut tahallaan päälle. Mä sanoin sitten sille poliisille, että mittaas nuo jarrutusjäljet. Tai eikä se väitti, että mä oon ajanut liian lujaa. Sitten mä sanoin, että mittaas nuo jarrutusjäljet. Eihän siihen paljon jää, kun sulla on 30 vauhtia, niin siihen ei kovin kummoiset jarrutusjäljet jää. Ja sitten sen jälkeen se rupesi väittää, että mä oon ajanut tahallisesti päälle. Vaikka mun auto oli pysähtynyt. Onneksi mulla oli muuten kyydissä yksi todistaja. Muuten olisi ollut tiukat paikat, kun vastassa olisi ollut toisen auton kuljettaja ja sen apumies ja 2 poliisia, mitkä oli Järvenpää näitä älyn riemuvoittoja niin sanotusti. Niin joo, mutta niin mä kiistin, mä sanoin, että mun auto oli pysähdyksissä, mulla on tässä todistaja ja sitten oli ohikulkija, että mä kysyin, että näkisi kukaan tämän tilanteen ja muuta. No joo, tämä ei suostunut siis tämä henkilö sitten tietenkään tähän sovitteluun aluksi, mutta sitten se asia eteni, niin mä vein tuonne Malminkartanossa, oli semmoinen vakuutusyhtiön korjauspaikka, mä vein sinne, se maksoi joku 100 markkaa sen Volvon korjaus, eihän siihen paljon tullut, kun Volvohan on kuin traktori, eihän siihen tämmöiset pikkuautot paljon haittaa, mutta olisi kuitenkin lampulla sitten noin rikki 100 hinta. Ja sitten kun tämä eteni tämä asia, niin sitten tämä muija myönsi, että se oli hänen vikansa, mutta ei suosiolla myöntänyt. Eli oli lähelle, ettei mennyt sekin oikeuteen. Ja tämä poliisi oli kyllä mielenkiintoinen, että poliisikin oli ekana selvä juttu, mutta sitten kun nämä tunsivat toisensa, niin sitten se ei ollutkaan enää selvä juttu. Eli tässä on 2 kertaa niin selkeä niin oikeusmurha voisi sanoa. Toinen nyt ei mennyt läpi, että se niin onneksi se sitten muuttui se tilanne, mutta tämä ekaan oli ihan selkeä. Ja Katissa Suomessa ei ole niin. Ja sanotaan näissä, että en mä itsekään puhdas pulmunen ollut. Turussa mä ajoin autolla menemään näin. Ja se oli Mersu, mä ajelin Mersulla menemään ja sitten tuli risteys ja mun edessä oli mummeli. Ja valot rupes vaihtuu, niin se mummeli eka niin kun meinasi mennä yli, mutta sitten se pysäyttikin. Ja mä tulin perässä ja siinä oli vettä siinä tienpinnassa ja mä ajoin suoraan sen muijan perään autolla. Ja mä sanoin vaan sitten sille naiselle, että mennään tuohon sivuun, että tämä oli mun vika. Eli minä arvioin väärin tilanteen ja mentiin sivuun ja pistettiin vakuutuspaperit kuntoon ja mä itse sanoin, että mun vika oli, että mun vika oli, ettei siinä mitään epäselvää ole ja ei tullut mitään ylimääräisiä poliisikuluja eikä kuulusteluja. Mä myönsin, että mun vika oli ja sillä selvä. Vein auton sitten korjattavaksi ja muija sai vakuutuksen piikki oma autonsa. Eli näin se pitäisi aina toimia, että joka on selkeästi syyllinen myöntää sen, niin kaikki pääsee vähemmällä. Ari Korva, pääsit luikertelemaan kakkosvahingon. Onneksi Ari Korva, sä et ole poliisissa töissä, etkä missään muussakaan päättämässä mistään. Se on kyllä yksi, mikä löydät. Mutta joo, tässä on tämmöisiä muutama tapaus, mikä mulla on aika vähän sattunut näitä kolareita, mutta nämä 2 oli selkeitä, että mun päälle ajettiin ja molemmissa oli epäilys, että olenko minä kuitenkin syyllinen. Ja tämä 3, kun mä itse ajan päälle, mä heti myönsin, että näin tapahtui ja se oli mun mielestä kaikista helppo. Ei tullut edes sakkoja siitä hommasta. Eli sehän olisi muuten ollut liikenteen vaarantaminen. Pitäisikö Ari Korva jälkikäteen ottaa kortti pois vielä tuosta hommasta, kun Turussa on ajanut huolimattomasti toisen auton perään 90-luvulla, niin pitäisikö jälkikäteen tulla kortti ottaa pois, Ari Korva? Tämä on sinun yksittäinen päätös tässä asiassa. Mutta on tämä elämä semmoista, että elämä on semmoista, vaikka miten ajattelee, niin vaikka meillä on sääntöjä ja muita, niin ne ei koske kaikkia, ne ei vaan koske kaikkea.
Timprosat kerran pakitin vetokoukun etupuskurista läpi, ainut kolari mikä mulla. No myönsitkö Timpuri sen, että teit näin, vai lähditkö pois? Yleensä noit remonttiukkojen pakettiautot kolaroi, niin ne ei kyllä myönnä mitään, ne häipyy saman tien maisemiin. Myönsitkö Timpuri tapahtuma? Mun mielestä omalla tavalla kun ajat kolarin, kun on kaikki vakuutukset ja muut, niin se on kaikista helppoa, kun myöntää, että näin tapahtuu, vakuutus hoitaa ja niin edespäin. Sitten kun ei myönnä ja jää kiinni, niin tulee vielä isot sakot päälle. Että helpointaan pikkukolarissa on, miksei isommassakin, kertoo vaan, että oli minun vika ja tehdä paperit kuntoon, niin ei tule sakkoja. Timprosat pakko, kun mummo ei ole takapuskuriin kiinni, en nähnyt, että on takana. Eli Timpuri, oliko mummon vika kuitenkin tämäkin? Joo, mutta. Ja Suomessakin kun miettii, vaikka meillä on hyvät liikennesäännöt ja autokoulut ja kaikki, niin kyllä täällä on paljon semmoista, että ei niitä noudateta niitä. Esimerkiksi tässä Tampereella, niin jos miettii, niin jos täällä on punaisia valoja, niin niillä ei ole mitään merkitystä ja nopeusrajoituksille ei ole mitään merkitystä ja kolmio on nykypäivänä semmoinen, että sieltä kuuluu ajaa eteen, että se on ihan yleistä. Eli jos ajat rauhallisesti menemään, niin kolmion takaa pamautetaan eteen ja se ei riitä, että sieltä tulee yksi auto vähän niin kuin vahingossa, vaan se tulee samaan syssyyn muitakin. Mä en tiedä, Katja, onko muualla samanlainen systeemi kuin Tampereella, että jos sä ajat päätietä näin, ja sitten siinä on kolmio, niin sieltä joku ajaa suoraan sun eteen sieltä kolmion takaa, niin sen perässä tuleva ajaa myöskin. Eli perässä tuli ajattelet, että kun toi meni, niin voihan minäkin tästä mennä. Eli jotenkin Tampereella on tommoinen ajatusmaailma, että toinen kun menee, niin itse mennään perässä. Korva Ari sanoi, että ei tarvitse takautuvasti korttia ottaa, selviät päiväsakoilla. Mutta Ari Korva, mä tunnustin, niin mä selvisin ilman sakkoja. Miten tätä niin kuin hyväksytä, tätä nöyrää tunnustamista? Mä sanoin heti, että mun vika oli. Ja eikö se ole nöyrä tunnustaminen? Koska kyllä Ari Korva, sun pitää ymmärtää, että ihmisille vahinkoja sattuu. Eli jos me olisimme täydellisiä, Ari Korva, niin luojahan olisi luonut meidät täydellisiksi. Mutta se on jättänyt meille semmoisen, eikö uskonnoskin ole niin, kun tekee jotain väärin, niin pyytää anteeksi, niin se on sillä kuitattu. En tiedä, en ole niin uskovainen, mä en osaa sanoa. Mutta joo, mä luulen, että Suomessa on käynyt niin, kun suomalaiset rupesivat silloin keihäsmatkojen kautta muuttamaan tai siis lomailemaan ulkomailla tuolla Espanjassa ja Ranskassa ja ties missä, niin sieltä on se ajokulttuuri periytynyt nyt Suomeen. Suomalaiset käy niin paljon ulkomailla ja ajaa siellä autoilla, niin se sama ajokulttuuri tulee Suomeen. Mutta ainut hyvä puoli tuossa on tietysti, että esimerkiksi Kanarian saarilla Espanjassa on se, että kun joku astuu suojatielle, niin pääosin autoilijat väistää kyllä. Suomessa ei niinkään, mutta kyllä muutaman kerran on käynyt tuolla sillä tavalla, että auto ei ole väistänyt, mutta valitettavasti useimmiten on ollut naiskuljettaja huivi päässä, niin ei ole väistänyt. Muutaman kerran on sattunut niin, että melkein aina on ollut naiskuljettaja ja huivi päässä. En tiedä mikä siinä, eikö se näe sitten sieltä huivin takaa, en tiedä. En sen syvällisen avaa sitä asiaa. Joo. Ja sitten muutaman kerran joku nuori koltia, ne stereot täysillä. Mutta kyllä aika hyvin väistetään tuolla jalankulkijoita. Siellä on varmaan niin isot sanktiot sitten. Eihän Suomessa saa muuta kuin käytösrangaistuksen, ajat jonkun yli, niin voi joku sakko tulla ja bonukset mennä, mutta siinä se melkein on. Et ehdottomasti pitäisi olla isommat tuomiot ja myöskin näille jalankulkijoille, jotka kävelee punaisiin päin, niin pitäisi antaa kunnon sakot siitä. Et sitä tapahtuu todella paljon. Kysytäänpä tästä tekoälyä.
Kuinka monta sakkoa Tampereella on annettu tänä ja viime vuonna punaisia päin kävelystä jalankulkijoille? Tarkkaa ja julkista tilastoa pelkästään Tampereella jalankulkijoille punaisia päin kävelemisestä annettujen sakkojen tai liikennevirhemaksujen määrästä ei ole saatavilla vuosilta 2025 ja 2026. Poliisi tilastoi liikennerikkomukset yleensä valtakunnallisesti ja jalankulkijoiden saamat seuraamukset ovat nykyään erittäin harvinaisia. Toisin sanoen ne on niin harvinaisia, että voiko olla, ettei niitä kirjoiteta enää ollenkaan. Kyllä, luku voi hyvinkin olla pyöreä nolla. Poliisi ei käytännössä valvo jalankulkijoiden punaisen valon noudattamista, ellei tilanteesta aiheudu suoraa vaaraa liikenteelle. Silloinkin kyseessä on yleensä liikenneturvallisuuden vaarantaminen eikä pelkkä kävelysakko. Joo, eli ei tule sakkoja Tampereella kovinkaan useasti, että aika turvallista on kävellä punaisia päin, jos näin voi sanoa, että se on turvallista. Mutta tästä te näette tämä meidän maailma, millainen tämä on, että kun poliisi ei valvo, niin säännöllä ei ole mitään merkitystä, ja jos poliisi valvoo, niin on vähän enemmän merkitystä. Hei, muistakaapa yläpeukut, kyllä nyt 15 pitäisi saada, kun tässäkin on niin monta asiaa käyty tänään läpi, ja Ari Korva jää jopa sakkoja osallistujille, niin kyllä tässä mun mielestä pitäisi jo enemmän yläpeukkuja olla. Joo, ei ole kallis kyllä Poodosta Ouluun. 5 tuntia, matka tietysti vähän pitkä. Mä en tiedä sitten, miten Haaparannastaan pääsee junalla Bordeaux'n tuosta jonkun ajan kuluttua elokuussa. Eli jos jatkaa Haaparannasta sitten tuonne eteenpäin ja vaihtaa, niin päästään suoraan junalla Bordeaux'n. Katsotaan toi vielä. Oulusta Haaparantaa pääsee kohta junalla. Mikähän lipun hinta mahtaa olla yhteen suuntaan? Halvin aikuisten kertalippu Oulusta Haaparantaan maksaa VR:n verkkokaupasta 5 euroa. Keskimäärin junalipun hinta on noin 11–23 euroa riippuen siitä, kuinka ajoissa lipun ostaa. No miten sä voit hinnan sanoa, kun eihän sitä matkaakaan vielä ole ostettavissa? VR julkaisi hinnoittelunsa etukäteen. Halvin aikuisten säästölippu Oulusta Haaparantaan maksaa 5 euroa. Varsinainen lipunmyynti alkaa tiistaina 30. kesäkuuta 2026 ja junat alkavat kulkea 10. elokuuta. No nyt on Ari Korvalla kyllä onnenpäivät. 5 pääsee hakemaan nuuskaa Haaparannasta. Onhan se aika halpaa. Mitäs Katja on mieltä? Junalla Oulusta Haaparantaa 5 euroa halvimmillaan. Eli 10 edestakaisin. Ei siihen autolla kyllä pääse tuohon. Erittäin hyvin sanottu, olen unohtanut yläpeukun. No hei, asian oli korjattavissa. Kiitos tästä. Timbrosat Narviksesta pääsee junalla Narvikista, joo. TG sanoi, jos Timpuris Svalbarissa on töitä, niin sinne vaan verotus taisi olla 0 tai 10%. Timbrosat, okei, miten se on mahdollista? On halpaa, joo. Mutta mä en usko tuohon 5 sitten enää sitä on voimassa, kun ne alkaa lipunmyynti. Kattokaa vaan, niin hinta on se 15 euroa. Mutta hei, mä oon eläkeläislippu. Pääsenkö mä 4 eurolla? Kyllä mä varmaan käyn Haaparannassa. DG sanoo, että huippuvuodet ei ole veroja, tax free John. Ari Korva kävi viikolla taksilla. Joo, rahalla saa ja hevosella pääsee, Ari Korva. Muistaan, Ari Korva, uusia jäsenyytesi kanavalla, kun sitä rahaa on noin paljon. Mä annan sulle nyt vinkin, että mene junalla, niin säästät. Kato, nythän uusi rata suunnitteilla Suomi, Ruotsi, Norja. Niin, mutta Haaparannasta pääsee vaihdolla tuonne Bordeaux'n Norjaan, että sehän on jo se linja. Timpuri sanoi, että se on Narvikissa. Mä en muista, missä se
niin oli se juna-asema, mistä pääsee vaihdoon. 2 vaihdolla taisi päästä tuonne Bordeaux'n junalla. Sitten kun toi aukeaa, toi Oulu Haaparanta. Harvassa pyöräilijöitä pyörän kanssa tien ylittämisen pitää taluttaa pyörä turvallisesti. Joo, mutta ei siitä sakkoja saa siitäkään vaikka ajaa, ettei poliisit sakota. Mikä on nopein vaihtosysteemi junalla Haaparannasta Bordeaux, Norja? Nopein ja selkein julkisen liikenteen reitti ilman autoa on ottaa Norrtågin juna Haaparannasta Bodeniin, josta matkaa jatketaan SJ:n junalla Ruotsin Kiirunan kautta Norjan Narvikiin. Narvikista Bordeaux'hen ei ole suoraa raideyhteyttä, joten loppumatka taitetaan bussilla, linja 100, Fauskeen, josta pääsee loppumatkaksi takaisin junaan, tai vaihtoehtoisesti suoralla bussilla suoraan Bordeaux'hen asti. Eikö Bordeauxssa ole juna-asemaa? Kyllä on. Bodon rautatieasema on Norjan niin jos mä kysyn, miten Haaparannasta Bodon pääsee junalla, niin mitä sä jotain bussia siihen työnnät? Tämä on välillä rasittava tämä teko. Haaparannasta ei pääse Bordeaux'hen pelkällä junalla sillä ratojen välissä on reilun 250 kilometrin katkos Narvikin ja Bodon välillä. Jos haluat matkustaa mahdollisimman paljon junalla, reitti on tämä. 1. Juna, Haaparanta, Boden, Kiiruna, Narvik, Ruotsin rataverkko. 2. Bussi, Narvik, Fauske. Tämä väli on Älä kerro mitään busseja, mä kysyn, miten pääsee vaihtamalla junalla Haaparannasta Bordeaux'n? Jos bussia ei käytetä lainkaan, ainoa vaihtoehto on kiertää etelän kautta Ruotsin ja Norjan rataverkkoja pitkin reittiä Haaparanta, Tukholma, Oslo, Trondheim, Bodo. Tämä junamatka vaatii useita vaihtoja ja kestää noin 2-3 päivää. Joo. Eli toisin sanoen pitää kiertää Tukholman kautta. Narvikki, eikö mene junan Bordeauxsta? Narvikista ei mene junarataa Bordeaux'hen eikä muuallekaan Norjan sisäiseen rataverkkoon. Narvikin rata, Ofoten rata, yhdistyy ainoastaan Ruotsin puolelle Kiirunaan ja Luulajaan. Joo, ei mene suoraa yhteyttä Bordeaux, että se menee Narvikkiin, mistä pitää mennä bussilla. Mutta tarkoittiko Katja sitä, että sinne tulee suorempi yhteys? Mutta Tukholman kautta pääsee suoraan Bordeaux ja Oslo. Vähän pitkä matka kyllä. 2-3 päivää. No ei toi paha ole. Jos te mietitte, että Rovaniemeltä lähtee Helsinkiin, kyllä sekin jonkun verran se yöjuna kestää, että ei se ihan heti ole. Katsotaan niin se juna suunnittelee, tosi se lienee vain sotilaskäyttöön. Niin, tuo junarata on, että jos mietitte, että jos Ruotsista tulee esimerkiksi Kiirunasta tulee rautamalmia, niin se kuljetetaan junalla Etelä-Ruotsiin, Norjaan, niin mistä se tulee laivalla Raaheen. Että aika mielenkiintoinen kuvio, kun ei ole suoraa rataa. Eli se on niin kuin juna on toi rautamalmin kuljetus. Kysytäänpäs tekoille, tietääkö se tämän. Miten rautamalmi kuljetetaan Ruotsista Raaheen työstettäväksi? Rautamalmi kuljetetaan Ruotsista Raaheen pääasiassa meriteitse rahtilaivoilla Perämeren yli, jolloin malmi laivataan tyypillisesti Luulajan satamasta ja puretaan Raaheen satamassa suoraan terästehtaan käyttöön. Talvikaudella kuljetuksissa hyödynnetään murtajia merireitin pitämiseksi auki. Onko noissa joku reitti myös, mikä kulkee Norjan kautta? Kyllä on. Kiirunan kaivoksilta kulkee malmirata Norjan Narvikin satamaan, joka pysyy Golfvirran ansiosta jäävapaana ympäri vuoden.
Narvikista malmi voidaan lastata laivoihin ja kuljettaa Atlantin sekä Itämeren kautta Raaheen, jos Perämeren suora reitti Luulajasta on vaikeiden talviolosuhteiden vuoksi poissa käytöstä. Joo, niin se tulee osit välillä Narvikin kautta, talvella saattaa tulla. Eli on siinä Malmilla, sitten se tuodaan tuolta Kiirunasta, varhaimmillaan Norjan kautta tuodaan Raaheen, ja Raahessa sitä työstetään, ja sitten se viedään tuolla 5 miljoonaa kiloa painavalla metallijunalla Hämeenlinnaan. Et kyllä se aikamoisen reitin toi teräskin kulkee Suomessa. Mutta siis joo, Kiirunasta viedään Narviikkiin, niin en tiedä paljon ratakilometrejä tulee, mutta aika paljon ei se ihme, että teräksellä on hintaa. Miettikää, kun Kiirunasta olisi suora junayhteys Raaheen, niin kuinka paljon se säästäisi. Se olisi ihan älytön säästö. Näin mä olettaisin ainakin. Huomenta vaan, Yrjö Mikael. Mitä sä oot mieltä, pitäisikö Kiirunasta päästä suoraan Raaheen viemään terästä? Katja sanoi, että mutta ei tarvitse tuoda Norjan kautta, kyllä jäämörteet vetää reittiä. Kyllä tarvii tuoda, Katja, osa siitä tuodaan Norjan kautta. Mä meinaan tutustuin tuohon asiaan, kun mä kuvasin rauta- tai teräsjunaa muutaman kerran. Mä mietin, että miksi siinä joka päivä tulee se lasti. Niin siinä oli just, että osa tuodaan tuolta Norjan Narvikin kautta. Eli kyllä sitä tuodaan sitäkin kautta. Ja ei tarvitse tuoda on semmoinen, että kyllä mä uskon, että nuo kustannukset varmaan laskenut, nuo, jotka sitä tuo tuolta. Että se riippuu varmaan keliolosuhteista ja jostain muistakin, rataverkoista ja niin edespäin. Mutta 2 reittiä, mistä tulee Raaheen. Ja eihän me tiedetä, kun ei me tiedetä niitä, miten ne laskee. Varmaan ne osaa ne kustannukset laskee, mä luulisin näin. Mutta aika mielenkiintoisen lenkin se tekee toi. Jos mietit, että Kiirunasta lähtee sieltä Narvikkiin ja sitten tuodaan laivalla Raaheen ja Raahessa työstetään sieltä junalla Hämeenlinnaan, mistä sitten jaetaan eteenpäin. Eli Hämeenlinnasta ilmeisesti lähtee sitten rekkakuljetuksena, eli se voi jopa olla sillä tavalla, että toi metalli tekee semmoisen lenkin, että se esimerkiksi tulee tuolta ja sitten loppupeleissä päätyy vaikka Kajaaniin, niin se tekee Hämeenlinnan kautta lenkin vielä. Ari Korosat ei tiedetä eikä osata. Kyllä mä uskoisin, että ne tietää ja osaa, kun sä mietit, että toi rautajuna joka päivä melkein on kulkenut monta vuotta. Eli se on jokapäiväinen lenkki melkeinpä. Joskus on, ettei liiku, mutta melkein joka päivä löytyy toi teräsjuna Suomen rautateillä liikkumassa. Eli se on päivittäinen reitti Raahesta Hämeenlinnaan. Niin sitä on tehty monta vuotta, niin kyllä mä luulen, että ne tietää ja osaa. Mä vähän epäilisin näin. Semmoinen vieno epäilys mulla on. Pistäpä Yrjö Mikael yläpeukku tulemaan, kun tulit paikalle. Joo. Kyllä ne tietää ja osaa, Ari Korva. Mutta kyllä toi varmaan ton metallin hintaan vaikuttaa, mä luulen näin. Katja, sä oot suunnittelusta Suomen, Ruotsin ja Norjan välisen rautatien kanssa niin sanottu NATO-rata on kyse ensisijaisesti sotilaallisen liikkuvuuden ja huoltovarmuuden parantamisesta. Rato mahdollistaa Yhdysvaltojen ja muiden NATO-liittolaisten joukkojen sekä materiaalien suoran kuljettamisen jäämereltä Norjan Narvikin satamassa Pohjois-Ruotsin kautta Suomeen. Joo. Ja toihan on siis, jos miettii, että tulisi niin sanottu NATO-rata, niin sen kunnossapito onnistuu paremmin, jos siitä tulee myöskin matkustajaliikenne. Yrjö Mikael, se on myös mielenkiintoinen se, joka vie nikkeliä Harjavallasta Venäjälle joka päivä. Niin, eli Venäjän kauppa ei ole sitten loppu. Korvaarin mielestä metalli on Norjassa halpaa. Mutta eikö tuo Kiiruna ole Ruotsin puolella, Ari Korva? Pitäisihän sun pohjoisen jääkärinä tietää. Kiiruna on Ruotsin puolella, sieltähän se lähtee.
Yläpeukku aina eka, kiitos. Karvasson Tuurin kyläkaupalla Sarjan Tivoli Havailaite onnettomuus sattui 8.6. on edelleen pois käytöstä. Joo, siellä on joku lukittumisjuttu ja niitä on aika paljon ollut ja eikä se ihme ole, kun huvipuistot on niin kovassa käytössä ja varmaan se huolto on tehty aika hätäisesti, mä luulisin. En tiedä, en tosin osaa sanoa varmaan tuohon. Täytyy tukeutua tässä Arikorvan tietotoimistoon tältä osin. Mulla ei ole henkilökohtaista tietoa tässä. Mut hei, nyt mä olen sunnuntai-aamuna teidän aikaanne tuhlannut 2 tuntia. Et eiköhän lähdetä seikkailemaan ulos, kun on lämmin päivä tänään ja kesä parhaimmillaan. Niin päästän teidät pälkähästä ja lähden tässä itsekin nauttimaan tästä aurinkoisesta kesästä. Ja kiitos kaikille ja mukavaa sunnuntaipäivän jatkoja. Ja mennään rauhallisesti, niin eiköhän se tästä etene tääkin sunnuntai. Kiitos kaikille, kiitos ja anteeksi.